sitten lähtee rekki päälle. No niin, täällä ollaan taas, podcast-hommat jatkuu. Ja nyt kun katselen tästä ulos, niin eletään toukokuuta ja Karjalohella sataa lunta. Mites siellä, Henry? Tuleeko sielläkin lunta? No täällä ei tule lunta, mutta täällä tulee vettä. Mä itse asiassa kävin juoksemassa tuossa aiemmin ja oli loistavaa. Sain niin kun, en muista, että olisin ikinä kastunut noin läpimäräksi juostessa. Se oli mahtavaa, koska se päättyi myös toi mun juoksu siihen, että meillä on tuossa asennettiin lauantaina, meillä on taloyhtiön tuollainen yhteinen rantasauna, niin asennettiin laituri sinne, niin pääsi mukavasti niin kun juoksun lopuksi menee valmiiksi jo märkänä mereen ja sitten pääsi pukemaan sieltä takaisin märkiä vaatteita päälle. Se oli oikeasti ihan tosi nautinnollista. Ihan mahtavaa. Kuulostaa. Rakeita tuli varmaan viikko sitten täällä Helsingissä. Joo. Itse asiassa vähän samankaltainen aamu. Mä kylläkin kävelin tuonne rannalle ja sitten siellä tuuli ja sato vettä ja sato räntää. Ja oli silleen, että no niin, tämä on ihan täydellinen keli uimiseen, että hyvä happi. Ja jotenkin oli siistiä siinä, kun itsekin kun tuli ylös, niin tajus sen, että oli enemmän vastustusta mennä, kun oli just se olosuhteet, mitä oli. Mutta sitten se palkinto oli myös paljon suurempi. Ihan törkeä hyvä fiilis, kun kävi ja sitten tuli sieltä ulos ja sai vähän lämmintä päälle, niin teki kyllä hyvää. Onko sulla ihan jokapäiväinen setti, että pääset liikkuun? Joo, kyllä. Minkälaisia tapoja liikkumiseen? Onko juoksu ykkösvaihtoehto? No, en mä tiedä, mikä on ykkönen. Mä juoksen about joka toinen päivä. Ja nyt on tosiaan, kun on niin mukavasti tuo meri tuossa vieressä, niin yhdistänyt siihen, että mä lopetan aina mun, tai välillä tulee kyllä keskelläkin juoksuun käyty meressä, mutta yleensä lopetan siihen, mutta mä tossa joskus, oliko se viime vuonna tai edellisenä, niin mä bongasin, mä muista puhuttiinko me tästä, kun sä olit mun podcastin vieraana, mutta mä bongasin pari tyyppiä, jotka vaikutti mun käsitykseen liikkumisesta tosi paljon. Tällainen israelilainen Ido Portal-niminen kaveri ja sitten Katie Bowman, jotka kumpikin niin kuin evankelisoi sellaisen niin kuin monimuotoisen liikkumisen puolesta, että kaikkea niin kuin lähtien niin kuin siitä, että kotona on hyvä pyrkiä luomaan sellaisia mahdollisuuksia käyttää kehoa monipuolisesti. Hankin muun muassa jossain vaiheessa tuossa noin voimistelurenkaat ja roikun joka päivä, ja se on niin kuin semmoinen juttu, jota mä diggaan tehdä. Sitten mä teen joogaa, pyrin niin kuin vähintään joka päivä tekemään niin kuin aurinkotervehdykset, jos ei muuta, ja sitten pidempiä treenejä. Pyrin joka kolmas päivä, mutta aika usein huomaan, että siitä luisuu. Ja sitten mä teen kanssa niin kuin aika paljon kaikenlaisia kehopainotreenejä, että no leuanvetoa ja sitten punnerusta painoliivien kanssa ja kyykistelyä ja kaikkea tällaista. Ja sitten, mikähän muut vielä puhuu, niin siis tanssi. Mä pyrin joka päivä tanssiin vähintään yhden biisin. Se on ollut mahtavaa niin kuin jo senkin takia, että mulla oli tosi pitkä kausi, kun musiikki on aina ollut mulle tosi rakas asia, mutta mulla oli tosi pitkä kausi, että mä en kuunnellut juuri yhtään musiikkia. Niin nyt ton kautta on tullut sillä, että useampina päivinä tulee vähintään niin kuin sen yhden tanssin verran kuunneltua musiikkia. Ja niin kuin just jotenkin joo, toi kehon monipuolinen käyttö, että on niin kuin sekä sitä niin kuin aerobista puolta, että sitten lähestyy mahdollisimman monesta näkökulmasta, että miten keho saa monipuolista stimulaatiota, niin kuin, joka sekä haastaa että on nautinnollista. Ja niin kuin, no lankku on myös yksi semmoinen jotenkin jokapäiväinen. Se on vähän samanlainen mun mielestä tietyllä tavalla kuin kylmäaltistus, että siinä mennään niin kuin epämukavuusalueelle, että kun sitä lankun pituutta pitää semmoisena, että se niin kuin loppuvaiheessa on niin kuin silleen, että tulee se fiilis, että loppuuko tämä jo. Niin sitten se tuntuu, että se antaa niin kuin hyvän niin kuin lähdön päivälle, että jos jokainen päivä sisältää niin kuin jonkun epämiellyttävälle alueelle osittain, koska on se myös nautinnollista, epämiellyttävälle alueelle menevän asian, niin sitten niin kuin muutkin asiat muuttuu helpommiksi. Et jotenkin jokapäiväinen sinnikkyyden kultivoiminen tuntuu hyvältä. Ihan suunnattoman kyllä fiilistelen samaa asiaa ja jotenkin tuntuu ainakin itsellä, että pyrkii just tuonne aamuun saamaan sellaista, että jos aamu alkaa liian helposti ja liian lössytellen, niin se kyllä vaikuttaa jotenkin koko päivän siihen, että se helposti tuntuu, että sitten vähän hakee sitä fiilistä, että vitsikö ei meinaa lähteä, mutta sitten kun heti vähän lyö, että joku menee pihalle hengittelee tai käy uimassa tai tekee jotain, ainakin oma kokemus on se, että se vaikuttaa kyllä koko päivän siihen asenteeseen, että millä tekee asioita. Kyllä.
Joo. Semmoiset päivät, niin kuin joina esimerkiksi heti herättyään, niin jää vaan sänkyyn ja lueskelee tuntikausia, mitkä on niin kuin tosi ihan, niin kuin mä tarviin niitä selvästi välillä. Mutta sellaisin päivinä on paljon helpompaa sit jäädä vähän semmoiseen horrokseen. Kyllä. Ja niin kuin just, että en mä nyt halua tehdä mitään yleistä julistusta siitä, että jokaisen päivän pitäisi olla tietynlainen, mutta että se tuntuu hyvältä olla niin kuin huomioiva noita vaikutuksia kohtaan. Ja mulla oli tosi monta vuotta sillä lailla, että mun useimmat päivät alkoi sillä, että mä menin joko tietokoneelle tai älypuhelimelle. Ja ei siinä mitään, siellä teki mielekkäitä juttuja, mutta sitten siihen kytkeytyi myös se, että ne päivät tuli vietettyä tosi paljon siellä, niin kuin vaan siellä maailmassa. Ja niin kuin mulla oli vuosikausia ennen, kun mä oikeasti ryhdyin siihen säännöllisesti, niin mulla oli semmoinen ajatus ja usko siihen, että mä voisin paremmin, jos mä huomioisin noita juttuja enemmän. Mutta mä en löytänyt tapoja niin kuin rikkoa sitä. Hmm. Mikä sulla oli se kipinä, mikä sitten rikkoi sen kaan? No, sitä oli niin kuin märehtynyt tosi pitkään. Ylipäänsä sitä kysymystä siitä, että miten muuttaa omia käyttäytymismalleja. Ja, no mulla vaikutti aika paljon, tämä niin kuin on hauskaa, kun tämä jollain tavalla tuntuu niin kontroversiaaliselta sanoa, mutta mulla vaikutti tosi paljon, kun mä joskus 3 vuotta sitten aloin kuuntelemaan Jordan Petersonin juttuja, joka on mun mielestä mielenkiintoinen hahmo siinä, miten niin kuin ristiriitaisia tulkintoja siitä tehdään, ja mun mielestä ihan perustellusti, koska se on niin kuin ristiriitainen hahmo, ja niin kuin, jota, samanaikaisesti, kun mä koen niin kuin saaneeni paljon myönteisiä juttuja niin kuin hänen jotenkin, voisiko sanoa niin kuin self-helpistään irti, niin sitten samanaikaisesti mä näen myös, että, niin kuin, että on paljon perusteltua kritiikkiä, mutta hänen tapansa niin kuin analysoida ja auttaa analysoimaan sitä, että minkälaiset elementit omassa elämässä ei ole niin kuin paikoillaan, niin oli mulle tosi arvokkaita. Ja sitten joskus 2 vuotta sitten, no just kun niin kuin tavallaan se, mihin on itse juuttunut, niin, kuin, niin on helpottavaa ikään kuin, jos se ratkaisu tulee sellaisten juttujen kautta tai välityksellä, tai niitä voi hyödyntää, joihin on jäänyt jumiin, eli just se niin kuin tavallaan liikaa tietokoneella oleminen, niin mulle se niin kuin apuvälinekin löytyi sitä kautta, että mä löysin semmoisen softan, jolla pystyy pelillistämään omia rutiineja. Ja sitten just, että oli pohtinut paljon noita niin kuin, tavallaan perusasioiden, niin kuin, perusasioiden tilaa omassa elämässään, mihin liittyen muuten haluan sanoa tähän väliin, että musta on jännää, että miten sitä usein niin kuin halveksitaan, että on, niin kuin, on joku tällainen taho, joka niin kuin tarjoaa self-helppiä perusasioista, että niin kuin, tavallaan, että just Petersonikin niin kuin dissataan, tai siitä siis siitä myönteisiä asioita ammentavia ihmisiä dissataan silleen, että se on jotenkin niin kuin naurettavaa tai noloa tarvita jotain niin kuin ulkopuolista tahoa sanoa sulle, että miten tehdä jotain juttuja, jotka on ihan itse pääteltävissä, mutta nämä niin kuin, tavallaan ihmisen motivaatioon liittyvät kysymykset on oikeasti niin kuin käytännön tasolla paljon vaikeampia kuin että mä vaan päätän. Sitten kun on löytänyt sen, että miten mä saan vaan päätettyä, niin sitten se on eri asia. Mutta se, että tosiaan niin kuin tuollaisen jonkun niin kuin self-helpin yksi pointti mun mielestä on se, että se sanoo itsestäänselviä asioita jollain sellaisella tavalla, joka niin kuin auttaa sua löytää, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Sitten kun mä löysin sen niin kuin pelillistämisen, eli käytännössä mä niin kuin asensin semmoisen softan, jolla Habitika on tämän softan nimi, ja asensin niin kuin sen siten, että mä listasin sinne niin kuin tapoja, joita mä haluaisin lisää, ja tapoja, joita mä haluaisin vähemmän. Ja sitten se softa niin kuin hyödyntää vähän niin kuin meidän niin kuin aivoissa ja elimistössä samantyyppisiä nappuloita kuin sosiaalisen median niin kuin toimintakäytännöt, jotka on niitä, jotka saa meidät niin kuin addiktoitumaan ja pysymään niiden äärellä. Niin se softa hyödyntää niitä joidenkin niin kuin tosimaailmassa olevien tapojen muuttamiseen. Eli sitten mä ton kautta aloin saamaan päivittäistä palautetta. Esimerkiksi, jos mä nyt otan vaikka käytännön esimerkin, niin myöhästely oli juttu, jota mulla tapahtui tosi paljon. Ja niin kuin se vaan, mulla jäi tosi helposti, tai kävi tosi helposti niin, että mä vaan jään istuu koneelle jonkun kiinnostavan jutun äärelle, enkä vaan tuu lähteneeksi ajoissa. Mutta sitten kun mä niin kuin löysin keinon antaa itselleni semmoisen palautteen, koska se tuntuu ikävältä, kun mä tiedän, että mä joudun painaa nappulaa siinä ohjelmassa, mikäli mä en halua kusettaa itseäni, mä joudun painaa nappulaa siinä ohjelmassa, että
myöhästyin taas, ja sitten se mun pelihahmo menettää health pointseja siinä. Tämä on hauskaa, koska mä en ole vuosikausia enää pelannut. Mä siis junnuna pelasin tosi paljon. Mä luulen, että tämä on yksi syy, minkä takia tämä nimenomaan niin softa toimii mulla. Että mulla on pohja, vaikka mä en ole enää niin ollut siitä sillain. Se ei ole, niin kuin, mä en ole enää antanut sille aikaa vuosikausia, mutta tämä jotenkin niin kuin, se on niin syvälle selkärankaan mennyt, että se pelihahmo vaurioituu, niin on asia, jota tulee välttää. Ja sit tosiaan se, että sen siitä tekee semmoisen niin kuin mentaalisen noutin itselleen, että mä tein taas näin, ja sitten ja se tuntuu myös hyvältä, että siitä ei seuraa sitä, että mä soimaan itteni, että voi vittu, mä taas tein näin, vaan pikemmin vaan, että okei, mä taas olin luvannut jollekin ihmiselle olevani tiettyyn aikaan jossain, ja mä en ollut siellä siihen aikaan. Ja niin kuin, ja ton tyyppiset jutut niin kuin sit lähtien kaikista, tai että mä sit lisäilin siihen kaikkeen niin kuin nukkumaan menoaika, jotain niin kuin siivoamista, hammaslangan käyttö, sekin oli mulle semmoinen, että mä olin pitkä ajatellut, että olisi hyvä käyttää hammaslankaa, mutta sitten ihmeellisesti se, että mä saan laitettua raksin ruutuun siitä, että mä oon tehnyt sen, niin auttoi mua niin kuin saamaan sen toteutetuksi. Ja sitten monet noista jutuista, mä hyödynnän sitä softaa edelleenkin, niin mä huomaan, että monet niistä jutuista on tullut huomattavasti automaattisemmaksi ja itsestäänselvemmäksi. Ja niin kuin toi on ollut niin kuin isoin semmoinen niin kuin yksittäinen juttu, jonka mä näen vaikuttaneen. Ja sitten silloin mä oon niin kuin vuosien varrella meditoinut. Mulla on ollut niin kuin kausia, että mä oon meditoinut säännöllisesti ja sitten huomattavasti enemmän kausia, että mä oon meditoinut tosi satunnaisesti. Ja ton samana päivänä, kun mä asensin ton softa, niin mä päätin, että nyt mä aloitan pitkästä aikaa meditaatioharjoituksen. Ja se on jatkunut nyt kohta 2 vuoden ajan niin kuin joka päivä. Ja toi on sitten ollut yksi keskeinen juttu, joka on auttanut mä pitää kiinni näistä rutiineista, että se meditaatioharjoituksen niin kuin luoma tila pysähtymiselle ja itsereflektiolle, niin tuntuu tosi merkittävältä. Ja mä käyn myös mun niin kuin joka meditaatiosession lopuksi läpi, että mitä mä tein eilen ihan silleen pääpiirteittäin. Ja sit mä käyn läpi, että jos mä oon ehtinyt tekemään tänään asioita, mitä mä oon tehnyt tänään ja mihin mä aion tänään käyttää mun aikaani, niin se tarjoaa tilan kanssa reflektoida sitä, että onko mä tehnyt niin kuin juttuja, jotka tuntuu palvelevan sitä jotain korkeampaa päämäärää. Aivan. Tosi kiehtovaa kyllä, ja tuossa tuli niin monta ajatusta kokeille nyt sisäistää vähän, mitä kaikkea jaoitkin, mutta toi ensimmäinen asia, mikä itselle resonoi tuolta hyvin vahvasti, on se, että miksi vähän nauroinkin tuossa, kun mainitsit siitä, että itse koen, että olen just se kaveri, joka muistuttaa niistä saakelin yksinkertaisista perusasioista, niin kuin hengityksestä ja käydään metsässä ja tämän tyylisistä jutuista, mutta sitten jotenkin itsellä on ollut se fiilis, että kun kyllähän me kaikki tiedetään enemmän ja vähemmän niitä asioita, että miltä me voitaisiin vaikuttaa, mutta mun kokemus on se, että meillä ei ole semmoista tietynlaista vastuuta niihin asioihin, tai meillä ei ole semmoista, että me tultaisiin niistä jollain tavalla vastuulla myös muille. Ja tarkoitan tällä siis sitä, että sit kun mä vaikka itse pidän noita tapahtumia, niin huomaan se, että kun ihmiset sanoo toisille ihmisille, niin siihen tulee tietynlainen vastuukysymys. Okei, niin kuin, nyt mä oon enemmän tietoinen tästä, ja sitä kautta mun mielestä siihen tulee just sitä tietoisuutta. Ja sit kun on tietoisuutta, niin pystyy vähän silleen niin kuin rehellisemmin katsoa, että okei, mä oon tiennyt nämä asiat, mutta mä en ole tehnyt niitä. Elikkä sit helposti se menee siihen alitajuntaan, että okei, mä tiedän, mutta silti puuhailee vähän jotain muuta. Ainakin mulle kuulostaa, että toi softa on jollain tavalla samanlainen, että se tuo sitä tietoisuutta ja sä oot vastuussa. Sä oot vastuussa oikeasti siitä, että sä saat sen raksin ruutun pistää sinne. Joo, ja siis kuulostaako järkevältä? Kuulostaa. Ja toi, te puhuitte tuosta teemasta, sä olit hiljattain tuon Viljami Lehtosen Miehen mieli-podcastissa ensimmäisessä jaksossa, ja te puhuitte tuosta keskinäisestä vastuuttamisesta, ja se on musta tosi tärkeä juttu, joka on vaikeammin muodostuva tänä päivänä sen takia, koska meidän yhteisöllisyys on niin erilaista kuin mitä se on ollut satoja tuhansia vuosia sen kautta, että me asutaan meidän kopperoissa pääsääntöisesti, ja niin kun ei ole samanlaista jatkuvaa keskinäisriippuvuuden niin kuin toteutumista kuin mitä on ollut meidän historiassa. Ja tähän liittyen mun mielestä tosi niin kuin kiinnostava, ehkä provosoivakin ajatus on sellainen, että ihminen, joka ei välitä siitä, mitä muut ajattelee, ei ole luotettava. Niin kuin, mä väitän, että se olisi oikeasti niin kuin mitenkään ehdottomasti tuolla tavalla, mutta mun mielestä on yksi sellainen ihan kiva reflektiopinta. Että, ja siis en mä sano, että
että luotettavuus olisi jotain, mihin kaikkien pitäisi pyrkiä. Musta on niin kuin, jos miettii niin kuin ihmislajin diversiteettiä, niin musta on hyvä, että on semmoisia hahmoja, jotka niin kuin vaan vitut välittää ja tekee sitä omaa juttuunsa. Mutta sitten on myös hyvä, niin kuin, tai että sit sellainen ihminen, joka ei ole tuossa mielessä luotettava, että hän saattaa mennä niin kuin omien oikujensa mukaisesti, mihin suuntaan meneekin, niin sitten se on hyvä, että myös tunnistaa sen, että oikein tältä ihmiseltä ei kannata myöskään odottaa sellaista. Ja niin kuin tavallaan sit kun se on selkeämmin näkyvillä, niin sitten sen kanssa on jotenkin helpompi operoida. Mutta et sikäli kun näkee niin kuin arvokkaana sen, että muodostuu niitä niin kuin keskinäisiä luottamussuhteita, niin silloin se, että välittää siitä, mitä muut ajattelee ja minkälaista palautetta muilta tulee, niin voi olla tosi hyödyllistä. Ja tuossa on tietysti jännä sit miettiä sitä niin kuin balanssia, että miten niin kuin optimoida kussakin elämänvaiheessa niin kuin sitä, että ei ole ikään kuin liian lammas ja liikaa niin kuin muiden perseitä nuoleva, ja sitten toisaalta niin kuin taas liian oikukas esimerkiksi silleen, että jos haluaa rakentaa muiden ihmisten kanssa jotain, niin sehän on ihan sietämätöntä, jos ei niin kuin pysty luottaa siihen, että jos toinen lupaa jotain, niin se pitää sen. Mulla oli tosi pitkä prosessi mun niin kuin semmoisessa niin kuin varhaisaikuisuudessa niin kuin 30-vuotiaaksi asti tai jotain, että oli tosi syvä kokemus siitä, että mä en halua luvata asioita, koska mä en tiedä oikeasti, että haluanko mä niin kuin seistä niiden juttujen takana vielä vaikka vuoden päästä tai myöhemmin. Ja sitten mä niin kuin vältin tosi paljon lupaamista sen takia. Ja ehkä siinä oli joku semmoinen niin kuin alitajuinen sen tiedostaminen myös, että mä en osaa pitää niin kuin ainakaan tietynlaisiin lupauksiin liittyen just esimerkiksi tuollaisiin niin kuin tunnollisuuteen, niin kuin aikataulujen pitämiseen tai mulla oli esimerkiksi pitkä kausi elämässä, että en halunnut olla monogamisessa ihmissuhteessa ja siihen kytkeytyi voimakkaasti se, että se ajatus siitä, että mä haluan pitää niin kuin mahdollisuudet avoinna sen suhteen, että kenen kanssa jakaa jotain intiimikokemuksia tai tällä. Ja sitten niin kuin jossain vaiheessa alkoi huomaamaan, tai en mä tiedä, oliko se niin, että mä niin kuin jäsensin sen itselleni tällä tavalla, mutta niin kuin, että nyt jälkeenpäin katsottuna, niin jossain vaiheessa mä oon alkanut olla vaan ehkä kyllänen niin kuin sen asian suhteen sillä lailla, että sen täytyisi olla tosi semmoinen keskeinen niin kuin ajava voima tai keskeinen pyrkimys niin kuin pitää mahdollisimman paljon elämässä ovia auki. Että nyt tuntuu hyvältä ja oikealta se, että on sitoutunut vakaaseen parisuhteeseen ja on sitoutunut niin kuin moniin sellaisiin asioihin, jotka on pysyviä. Totta kai niin kuin tähän haluan myös niin kuin täydentää, että niin kuin johtuen siitä, että millä mä elätän itten ja tietysti siitäkin, että mä asun Suomessa, joka on niin kuin rikas maa, joka tarjoaa paljon vapautta, niin se, että kuinka paljon mulla on silti tilaa spontaaniudelle, niin onhan sitä tosi paljon. Ja se ei ole mitenkään itsestäänselvää, että sitä on. Kyllä. Mitä sitten, sä tosiaan vähän mainitsitkin tuossa, mutta että kun sä teet monenlaisia juttuja, että sä oot muusikko ja sä veet podcastia ja sä tuotat materiaalia ja näin poispäin, niin koetko sä, että sitä kautta sä vastuutat itseäsi niille ihmisille, kenelle sä jaat, onko se sitten taidetta tai tietoa? Joo, kyllä. Ehkä erityisen selväksi se tulee ton mun Patreon-sivuston kautta, eli mun niin kun toimeentulosta niin kun merkittävä osa tulee mun Patreon-sivun kautta. Mulla on siellä toista sataa tilaajaa, jotka niin kuin on kiinnostuneita mun tekemisistä ja haluaa oletettavasti tukea sitä. Ja se erityisesti, että ihmiset tilaa mun kanavaa, niin luo aktiivisesti semmoisen niin kuin sisäisen paineen siihen, että mun myös täytyy tuottaa sinne sisältöä. Ja se on mielenkiintoista pohtia sitä, että miten tämä sitten vaikuttaa, että tekeekö sitä sisältöä, niin kuin, että mitä jos se johtaa siihen, että tekee sisältöä vaan ikään kuin siksi, että pitäisi. Mä oon toisaalta myös niin kuin ilmassu niin kuin siinä, että mulle on tärkeää, että mä saan niin kuin tehdä sitä omilla ehdoillani ja mun niin kuin omat ehdot tarkoittaa sitä, että mä saatan toisinaan niin kuin uppoutua tosi pitkäksi aikaa perehtyä esimerkiksi johonkin aihepiiriin ja mä en tuota mitään, mä en julkaise mitään. Kunnes musta tuntuu siltä, että mulla on jotain sanottavaa tai jotain ilmastavaa. Mutta siinä on hyvänä puolena myös just tavallaan, että tostakin syntyy se semmoinen niin kuin vastuuvelvollisuuden tunne. Ja sitten monesti mä huomaan, että sit kun mä esimerkiksi totean, että okei, nyt mä en ole pitkään aikaan kirjoittanut tuonne mun Patreoniin mitään niille mun tilaajille,
niin sitten mä istun alas ja teen sen, niin, niin kuin kyllä poikkeukset tuntuu, että sit se, niin kuin mitä siinä tuottaa, niin että se tulee kuitenkin jostain syvältä. Se on jotain merkityksellistä, jonka mä haluan ilmaista, joka on ollut mulle ajankohtaista ja keskeistä. Ja tämä niin kuin liittyy ylipäänsä mun mielestä siihen, että samasta syystä deadlineit on hyvä juttu, että on helppo prokrastinoida asioita ja sitten se kunnon se sitoutuminen siihen, että johonkin hetkeen mennessä mä teen sen, niin sitten sitä tulee istuttua alas ja huomattua, että ei se itse tekeminen olekaan ollenkaan epämiellyttävää, vaan se ehkä se tilan vaihto siitä niin kuin ei sen asian tekemisestä siihen tekemiseen on se haastavin. Vähän samaa mä oon huomannut kylmäaltistuksessa, että yleensä ikävin juttu siinä on se, niin kuin se, että päättää tehdä sen ja astuu siitä tilasta, jossa ei ole siinä kylmässä siihen, että on siinä kylmässä. Että niin kuin esimerkiksi niin kuin kylmissä suihkuissa huomaa sen, että se itse suihku harvoin on niin kuin epämiellyttävä elämys. Mutta etenkin sellaisena aamuna, kun on jotenkin tosi unenpöppöröinen niin kuin, tai jotenkin sillai, niin kuin, ehkä kroppaa vähän paleltaa tai on jossain niin kuin semmoisessa orgasmin jälkeisessä hehkussa tai jotain muuta tällaista näin, niin sen jälkeen siihen niin kuin kylmään shokkiin meneminen on niin kuin, niin se vaatii jonkun kynnyksen ylittämisen. Mutta sitten kun sen tekee, sitten se muistaakin taas, että miksi sitä tekeekin. Kyllä. Ja sitten ikinä on jälkeenpäin sellainen, että voi vittu, kun tuli kylmä altistettua. Just näin. Toi on kyllä tosi kiehtova. Mä vaan tästä omasta vinkkelistä, mitä kuulen ja mihin ehkä itse sitä, niin sä puhuit tuossa paineesta. Ja mä itse fiilistelen sitä tosi paljon hyvänä asiana, mutta jotenkin mun kokemus on se, että jos se paine tulee semmoisiin asioihin, mitä oikeasti ei halua tehdä, niin sitten se tuo sen näkyväksi, että tämä on ihan perseestä. Mutta sitten kun te on tehnyt sen kalibroinnin, mitä vaikka itse fiilistelen noita miesten viikonloppuja, mitä vään, niin ne on mulle tosi tosi tärkeitä. Ne on semmoisia, mitä hyvällä omalla tunnolla voin sanoa, että se on parasta, mitä on tapahtunut työrintamalla ikinä. Mutta siinä on tietynlainen paine ja vastuu myös olemassa, että niin kuin tiedät, niin siellä on monennäköistä tunne kokemista ihmisillä siellä, mistä tulee se, että tässä on myös vastuussa tästä tilasta. Mutta tavallaan se on justiinsa se paine, mikä ehkä pakottaa siihen, että on vähän pakko oikeasti kurkkailla niitä teemoja, mitä sitten esimerkiksi ihmisillä siellä on muutenkin kuin siellä ollessa. Ja se on koen hyvänä asiana, että se ehkä kannustaa semmoiseen, että ei tule sitten vaan luipailtua, että käymme nyt tuossa vasemmalla kädellä vetämässä viikonloppu, että pointtina siinä, että se paine, kun se on kohdistettu semmoisiin asioihin, mitä oikeasti tykkää tehdä, niin se voi tehdä sen, että sitten oikeasti, mitä säkin sanoit, että tulee paneuduttua johonkin yhteen asiaan pitkäksi aikaa, että siitä haluaa imeä ja haluaa oppia, jotta se voi integroida sinne omaan elämään myös sitten. Ehkä noissa paskoissa asioissakin on kaksi kategoriaa. Toiset on sellaisia paskoja asioita, joita ei haluaisi tehdä, mutta joiden tekeminen palvelee jotain suurempaa päämäärää. Ja sitten sellaisia paskoja asioita, jotka myös niinku tuottaa maailmaan paskoja asioita, jotka on niinku ehkä sitten se, joiden ääreltä niinku, get the fuck out of there. Että on niinku paljon elämässä kuitenkin semmoisia juttuja, jotka on epämiellyttäviä, mutta niinku, kun katsoo jostain laajemmasta perspektiivistä, että mitä juttua tämä palvelee mun jossain suuremmissa tavoitteissa tai meidän laajemmissa tavoitteissa, niin sitten se on perusteltavissa ja siihen pystyy myös motivoitua niin kuin sen kautta. Kyllä, ja yksi varmasti selkein esimerkki ainakin itsellä on ollut toi kylmä, että se on monille todella vastustava asia just kun vaikka tapahtumissakin silleen, että no niin, nyt mennään kaikki avantoon, niin se ilmeiden kirjo on valtava silleen, että en ole muuten menossa tyyppisesti, mutta sitten niin kuin sanoit itsekin, että sitten kun menee, niin se harvoin on sellainen fiilis, että eipä olisi kannattanut mennä, kun se on lähes poikkeuksetta helkkarin hyvä ja onnistunut fiilis. Mutta jotenkin, mulle toi on jotenkin kiehtova teema ja viime aikoina fiilistellyt sitä aika paljonkin, että just semmoinen, mä käytän nyt kliseistä sanaa, mutta epämukavien asioiden tekeminen, just semmoiset asiat, mitkä kuitenkin palvelee, niin mitä sulla itsellä on tällä hetkellä semmoisia erittäin epämiellyttäviä asioita, mitkä kuitenkin palvelee sun olemista? Jo mainittujen lisäksi. Vai onko? Onko nekään niin kuin erittäin epämiellyttäviä? Niin kuin sikäli, että kun niissä kuitenkin on se aika suuri euforinen elementti. Ja niin kuin
tai tavallaan mun on vaikea löytää ylipäänsä elämästä niin kuin mitään, mikä olisi yksiselitteisesti täysin epämiellyttävää. Et en mä nyt esimerkiksi jostain imuroinnista niin yhtään, mutta aina kun mä imuroin, niin mä kuitenkin koen, että tää on hyvä, että mä teen tämän. Ei se tekeminen ole mitenkään niin kuin tolkuttoman vituttavaa. Ja niin kuin, et no sit mulla tuli mieleen, että tämäkin on ehkä vähän eri kategoria, mutta mä mietin niin kuin, mä mietin sitä, kun mun vaari, mun äidin isä kuoli, sit nyt 12 vuotta, niin sen niin kuin, mä olin sen kanssa siellä sairaalassa sen yön ja pidin sitä kädestä kiinni sen prosessin ajan, niin no se ei ollut niin kuin millään tavalla paskaa siinä mielessä, että se olisi niin kuin jotenkin, että se tuntuisi turhalta, mutta se oli esimerkiksi niin kuin tosi rankkaa ja samanaikaisesti niin kuin täynnä syvää merkitystä ja, niin kuin, ja täynnä sellaista, mikä niin kuin kulkee mun elämässä mukana tänä päivänäkin. Ja ehkä niin kuin ton tyyppiset kokemukset on just johtanut siihen, että ei mulla tule mieleen mitään, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, että jos mä soitan jonnekin virastoon ja niin kuin sieltä tulee paskaa jonotusmusiikkia ja mä joudun niin kuin odottaa tunnin siinä. Niin kuin sekin näyttäytyy silleen mahdollisuutena niin kuin oppia itsestä ja elämästä uutta sen kautta, että mitä reaktioita se herättää. Niin sitäkin on niin kuin aika vaikea tavallaan tuomita täysin paskaksi. Mutta tässä mä oon myös sika etuoikeutettu siinä mielessä, että kun mä oon pystynyt elättää itteeni asioilla, jotka puuhuttelee mua, niin mulla ei ole sellaista niin kuin syvää kokemusta siitä, että miltä tuntuu tehdä vaikka 10 vuotta putkeen jotain niin kuin tosi puisevaa sun kehon paskaksi vetävää duunia, jossa on vielä vaikka niin kuin, mä meinasin sanoa, että on paskat työkaverit, sit mä rupesin miettimään sitä, että missä määrin sit toikin on kiinni siitä, että miten itse pystyy asennoitumaan, mutta no toisaalta kaikki oli miten oli, kaikki ihmiset ei pysty asennoitumaan sellaisella tavalla, että se todellisuus olisi jotain muuta kuin se, että ne työkaverit on paskoja. Mulla ei ole tavallaan niin kuin kokemusta niin kuin tosta. Et vaikka kyllä mä oon niin kuin tehnyt elämässäni paskaduunia, mutta sielläkin on ollut niin kuin jotenkin ihan hauska sosiaalinen ilmapiiri. Ja sillai, niin kuin paskaduunilla nyt tarkoitan tässä sellaista duunia, jota niin kuin ei vitussakaan tekisi, jos ei siitä saisi rahaa. Että sillä ei ole mitään tekemistä minkään niin kuin kutsumuksellisen kanssa. Tai sillai. Mutta niin. Joo. Vastasinkohan mä sun kysymykseen? Mun mielestä tosi hyvin ja itse fiilistelen hyvin, hyvin samalta kantilta, mutta jotenkin ehkä se, että mikä mulle on ainakin itselle ollut tärkeintä siinä, että helposti sen itse varsinkin nuorempana on tehnyt niitä laatikoita, että on laittanut, että tää on hyvä, tää on huono, tää on paskaa, tää on saakeli hyvä. Ja sitten ei ole välttämättä ehkä huomannut sitä, että se oma suhtautuminen, se oma asennointi, se oma määrittely asioista vaikuttaa tosi paljon sitten siihen, että mitä tekee. Jotenkin koko ajan pyrkinyt, ja en todellakaan ole mestari siinä vielä, mutta harjoitukset on käynnissä, että pyrkii niin kuin näkemään asiat asioina, eikä lyömään heti siihen semmoista leimaa, että okei, nyt tonne ulos, kun siellä sataa vettä, että se on jotenkin vaikeaa. Eihän se ole sen vaikeampaa, sä laitat vaatteet päälle ja sä meet sinne, että ellei lähde alasti, mutta siis pointtina, että se niin kuin alku, labelointi, että laittaa jonkun alkulaatikon, että tässä on tämä, tässä on tämä, niin että miten paljon se vaikuttaa loppupeleissä siihen, että mitä me loppupeleissä tullaan tekemään. Niin, tähän liittyen jotenkin yksi semmoinen juttu, jota mä oon tässä hyödyntänyt niin kuin metta tällaisen kontemplaation tekemisessä, vähän niin kuin tällainen niin kuin keskittyvä meditaatio niin kuin vastapaino, niin mä oon tehnyt semmoista, vähän niin kuin toistanut semmoista mantraa, jonka tavoitteena on se, että mä näkisin, että ilmiöt on paljon muutakin kuin ne lokerot, joihin mä oon taipuvainen laittaa ne. Että tavallaan jotenkin niin kuin se auttaa hyväksyä semmoista elämän hähmäisyyttä, että asiat ei usein ole joko tai. Nyt mun tuli mieleen niin kuin tosta niin kuin paskahommista, jotka niin kuin liittyy omaan arkeen. Esimerkiksi joku niin kuin, oman vessansa hajulukon puhdistaminen. Mä niin kuin loistavan puuhaa, koska siinä niin kuin ei se ole niin kuin erityisen miellyttävää niin kuin työntää käsiä. Mä vielä tykkään tehdä se ilman mitään hanskoa, koska siinä saa niin kuin paremman otteen siihen, että minkälaista ryönä siellä on. Niin kuin, et ei se nyt ole erityisen miellyttävää, että semmoinen niin kuin hiusten ja kaiken satunnaisen kuonan muodostama semmoinen töhnä niin kuin työntyy sun kynsien alle ja sä niin kuin kaivat sitä ulos sieltä. Mutta sitten samanaikaisesti niin kuin, siinä on ehkä joku semmoinen niin kuin metafyysinen ulottuvuus tai semmoinen, että tämä niin kuin
auttaa mua niin kuin ole kosketuksissa sen kanssa, että osa elämästä on niin kuin paskaa ja osa elämästä on kuvottavaa ja osa elämästä on niin kuin semmoista, että niin kuin no, en vaihtaisi pois. Meinasin niin kuin sanoa, että osa on semmoista, minkä kanssa ei haluaisi olla tekemistä, mutta kyllä mä niin kuin haluan. Tai sillä lailla, että jos niin kuin oman elämän niin kuin pahimpiin haasteisiin kuuluu niin kuin se, että niin kuin puhdistaa jotain hajulukkoa tai niin kuin pesee tiedätkö, vessanpönttöä tai tällaista, niin aika helposti menee. Ja niin kuin minkäs sitten teet, jos ei niin kuin ole mitään rankempaa tarjolla. Niin, mutta kyllä niitä varmaan liittyy siihen, että sitä niin kuin ihmisenä kaipaa sitä, että tulee haastetuksi. Me ollaan niin kuin adaptoiduttu niin kuin valtavan pitkän evoluutioprosessin niin kuin myötä myös paikantamaan niin kuin ongelmia ja korjaamista kaipaavia asioita ja ehkä myös niin kuin etsimään niin kuin taakkoja kannettavaksi. Et se antaa elämää mielekkyyttä. Todellakin, todella hyvin kyllä sanallistettu. Mä ihan kyllä fiilistelen samaa. Mulla on semmoinen uusi slogan, jota mä nyt edelleen vielä haeskelen kulmaa, jotta se kuulostaisi järkevämmältä, mutta se lyhykäisyydessään kuuluu, että tee elämästäsi vaikeampaa. Mutta koska se tuskin möisi hirveän hyvin, niin mulla pitää löytää siihen vielä vähän uusia kulmia. Mutta sama idea siinäkin on, että just kun me eletään niin saakelin palatseissa ja luksuksessa, että sitten justiin on se, että ei vitsi, pitää vielä roskat, niin se on se tavallaan päivän niin kuin iso haaste, niin on se tosi huvittavaa, kun sitä rupeaa purkamaan. Että oikeasti se, että sä kävelet sen 35 metriä ja pudotat roskat ja joku muu hoitaa ne, että sulle ei tarvitse koskaan edes nähdä niitä, niin sekä on se suurin haaste siinä. Mutta kyllä meillä on oikeasti niin paljon hyvää tässä, että mun kokemus on se, että on pakko itse tehdä sitä haastetta, ihan silleen semmoisia just pieniä haasteita, minkä kuitenkin näkee sen kädenjäljen, on se sitten se vessalukon puhistaminen, mutta siinäkinhän sä näet sen, että okei, sä tunget sinne ja sä saat sen puhistettua, niin jotain tapahtui, joku muuttui. Ja ainakin itse fiilistelen sitä, että kun me ollaan niin tavallaan erillään vähän kaikesta, vaikka ollaan kaikkeen NS-yhteydessä, niin sitten kuitenkaan me ei nähdä niitä vaikutuksia hirveän helposti. Et sen takia just tuommoiset tosi konkreettiset, yksinkertaiset asiat, missä sä näet oikeasti, että tämä mun tekeminen on oikeasti tekee, se vaikuttaa jotain, niin mulle ainakin se on tosi inspiroiva. Yksi, joka tuli myös mieleen ehkä semmoisen esimerkkinä, joka vaatii vielä enemmän kuin nämä esimerkit semmoista itsensä laittamista siihen, niin välillä kun on semmoinen tilanne, että mun täytyy nyt antaa toiselle ihmiselle sellainen palaute, jonka vastaanottaminen ei ole helppoa ja jonka sanominen ei ole helppoa, niin ne on semmoisia, ne on niinku haastavimmasta päästä hetkiä niinku ainakin voimakkaimmillaan. Nyt muuten sataa räntää täälläkin. No ne. Mutta joo, siis ne, niissäkin niinku se on jännä, kun sen tietää, niinku, vähän sama kuin sinne niinku veteen pulahtaminen, sen tietää, niinku, että se vaikein juttu on se, että sä laitat sen käyntiin. Sitten kun sä oot aloittanut sen, niin kyllä se sieltä tulee. Mutta se niinku, tai esimerkiksi niinku tulee mieleen niinku yksi sellainen ystävä, jonka kanssa mulla on yhteisiä projekteja, jonka kanssa meillä tulee semmoista hiertoa tämän tästä. Meidän niinku, me ollaan niinku kummatkin aika vahva tahtoisia ja sitten meillä niinku välillä syntyy semmoisia jännitteitä, jotka sitten on tähän mennessä ainakin aina poistunut sillä, että ne jännitteet syntyy erityisesti, kun me niinku kommunikoidaan tekstin välityksellä. Mutta sitten me otetaan niinku usein puhelu ja sitten vaan niinku käydään se asia läpi, jos se purkaantuu ja helpottaa. Mutta niinku siinä niinku ton tyyppisissä jutuissa mä huomaan välillä just, että se on jotenkin ihan vitun turhauttava ja tulee tosi voimakkaasti sellaisia, niinku, että vittu mä haluan niinku lopettaa tämän yhteistyön kokonaan, että tämä on niinku niin rasittavaa. Niinku, ja sitten joka kerta, kun sen käy läpi, sen selvittää sen asian, niin sitten tuntuu, että okei, että nyt mä näen taas, että minkä takia mä teen tämän tyypin kanssa juttuja, että se haastaa. Sen lisäksi, että niinku on jotain niinku hyvää luovaa vuorovaikutusta, niin se myös haastaa mua menee sellaisille alueille, jotka vaatii mua harjoittaa taitoja, joita me oikeasti tarvitaan kaikki. Niinku, että se tarjoaa meille molemmille mahdollisuuden niinku puhua suoraan, se tarjoaa mahdollisuuden tunnistaa niitä omia tunnereaktioita, se tarjoaa mahdollisuuden niin kun saada kokemuksia siitä, että ylipäänsä niin kun, että kriteeri sille, että minkälaisten ihmisten kanssa hengaa, niin ei tarvitse olla se, että ollaan samaa mieltä asioista. Tämä on myös yksi sellainen meidän ajan erikoisominaisuus niin kun mun nähdäkseni. Tämä nyt on niin kun spekulaatio, en mä tiedä, joku voisi niin kun tyrmätä, että ei se ole näin, mutta musta tuntuu, että menneenä aikoina, vaikka vielä Suomessa niin kun viime vuosisadan alussa on ollut paljon enemmän sellaista, että kyläyhteisöt on syntynyt pakosta, niin kuin olosuhteiden pakosta, ja silloin siellä ei ole valittu, että keiden kanssa sä tulet toimeen.
Ja totta kai siellä on ollut silloin myös enemmän semmoista dogmaattisuutta, että kaikkien pitää niin kuin allekirjoittaa jossain puitteissa niin kuin, tai jollain raameilla sama maailmankuva, mutta sitten semmoinen kuitenkin niin kuin luonteiden moninaisuus sen maailmankuvan puitteissa on varmasti päässyt ilmenemään sille, että ihmisillä on niin kuin hiertänyt eri tavoilla. Ja tänä päivänä on paljon helpompaa päätyä ympäröimään itsensä samanmielisillä ihmisillä, jotka ei hierrä, mutta mä en usko, että se tarjoaa mahdollisuuksia niin kuin todellisen yhteisöllisyyden rakentamiseen. Et todellinen yhteisöllisyys mun nähdäkseni vaatii sitä, että ihmisillä on kykyä tulla toimeen kaikenlaisen jengen kanssa jo sen takia, että sinne syntyy sitä jengiä lisää, joka niin kuin johtaa siihen, että sinne tulee tyyppejä, joita on valittu. Että tämä tyyppi on hyvä tyyppi. Tähän liittyy semmoinen ongelma, jota mä oon pohtinut siinä, että miten ihmiset muodostaa vaikka jotain tällaisia niin kuin pienyhteisöjä tai niin kuin, että jos ajatellaan, niin kuin, että yritetään luoda jotain vaihtoehtoa tälle niin kuin atomisoituneelle kaupunkiasumiselle, niin että valitaan sinne niin kuin kivaa jengiä, niin kuin, että miten sen valintaprosessin saisi tehtyä sillä tavalla, että siellä ei olisi vaan kivaa jengiä, vaan siellä olisi sellaista niin kuin jengiä, että jos ajattelee, että tässä olisi tarkoitus niin kuin rakentaa jotain ylisukupolvisesti kestävää elämäntapaa, niin miten päätyä valitsemaan sinne semmoista jengiä, jonka kanssa vuorovaikuttaminen helpottaa niin kuin kaikenlaisten persoonallisuuksien kohtaamista ja niiden kanssa olemista ja semmoista, niin kuin, että saadaan arki pyörimään. Mm. Mulla on itsellä silleen, toki se on hyvin, hyvin pieni näkymä, mutta jotenkin oma fiilis on se, mitä on muutamia yhteisöjä seurannut ja päässyt, en nyt voi sanoa, kun en ole missään itse asunut, niin ei ole semmoista syvää kokemusta, mutta kuitenkin on paljon ystäviä, jotka on asunut ja on päässyt sitä kautta kuulemaan, että miten se meininki menee, niin oli jotenkin tosi kiehtovaa, että se on ehkä alkanut siitä, että pistetään, että hei, nämä on hyviä tyyppiä, pistetään tämä pystyyn, ja, mutta sitten se on, miksi ne on monesti kaatunut, on se, että kun on tullut niitä ensimmäisiä riitoja ja sitten on niin kuin tajuttukin, että ei perhana, tässähän on niin kuin erimielisyyksiä, että sitten ei ole välttämättä ollut enää sen jälkeen halukkuutta jatkaa sitä yhteisöä eteenpäin. Mutta kuulenko mä oikein, että sä kannustat siihen, että olisi eri näkemyksiä, mutta silti ymmärrystä sen toisen ihmisen näkemykseen? Niin, no se tuntuisi aika välttämättömältä jutulta, ja se ei ole musta ihan selvää, että miten se tehdään, koska meillä on ollut nyt niin pitkä kausi sillä lailla, että se ei ole ollut välttämätöntä. Ja se on hassua, miten niin kuin, tai siis tietenkin se, että meillä on ollut tällainen kausi, niin mahdollistuu sellaisenkin peruselementin kautta kuin energia, ihan niin kuin siis konkreettisena asiana se, että meillä on öljyä ja fossiilisia polttoaineita, jotka on mahdollistanut sen, että me ollaan voitu rakentaa elämäntapa, jossa me niin kuin ei olla ilmeisellä tavalla niin keskinäisriippuvaisia toisistamme. Me ei jouduta tukeutumaan yhteisöön. Meidän on mahdollista käydä jossain duunissa, asua jossain yksiössä, niin kuin maksaa duunista saaduilla rahoilla kaikki tarpeet, niin kuin mitkä nyt rahalla saa täytettyä. Ja sitten se on niin kuin uusi tavallaan, tai se vaatii niin kuin opettelua, sit, jos on tottunut sellaiseen, niin siirtyy pois siitä johonkin semmoiseen yhteisöllisempään meininkin. Ja toistaiseksi siinä on vielä haasteena se, että kun se ei ole pakollista. Että mä näen, että yksi tuollaisia niin kuin yhteisöprojekteja, niin kuin niiden epävakautta lisäävä juttu on se, että ihmisillä on niin paljon vapautta, että aina voi niin kuin haastavien asioiden kohdalla päätyä siihen, että ei tämä ole mun juttu, että mä nyt lähdenkin jonnekin muualle. Ja mä en niin kuin mitenkään halua tuomita tai syyllistää ihmisiä siitä, koska se on oikeasti helvetin vaikea tunnistaa, että onko joku haastava tilanne oikeasti jotenkin niin kuin patologinen tai toksinen sellaisella tavalla, että kannattaisi vaan niin kuin lähteä vittuun, vai niin kuin onko se sellainen, mistä voisi, minkä yli kannattaisi mennä. Ja tämä sama kysymyshän tietysti kohtaa ihmisiä säännöllisesti niin kuin lähi-intiimisuhteessa ja suhteessa perheeseen ja kaikkea, että on, niin kuin, on niitä kysymyksiä siitä, että niin kuin minkä verran sitä epämukavuutta toisten ihmisten kanssa on niin kuin hyväksi käydä läpi. Ja sitten mä en usko, että siihen on mitään yleispätevää ohjetta olisi olemassa. Että niin kuin, tiedätkö, on jotain harvinaisia esimerkkejä esimerkiksi siitä, että tai en mä tiedä, onko se harvinaista, en mä ehkä halua väittää näin, mutta ei ainakaan niin kuin ole ilmeistä, että seuraukset on hyviä. Että on ihmisiä, joiden parisuhteessa on ollut vaikka parisuhden väkivaltaa, ne, jotka on onnistunut käsittelemään sen, ne on jäänyt siihen suhteeseen ja se parisuhden väkivalta ei enää vaan jatku tai toistu. Niin sellaisessa tilanteessa, kun joku kokee parisuhden väkivaltaa, niin tyypillinen ja ihan monella tavalla perusteltu ohje on se, että et poistu, älä jää siihen. Mutta sitten joskus tollaisten niin kuin mitkä usein juontaa juurensa sit johonkin niin kuin tosi syvällä oleviin
niin kuin traumoihin tai vastaaviin juttuihin, niin niiden läpikäyminen tuokin sitten jotain semmoista, että siinä tapahtuu jotain semmoista niin kuin alkemistista ikään kuin, että joku paska muuttuukin kullaksi. Hmm. Ja niin kuin, niin, joo, sano vaan. Joo, toi on silleen kiehtova. Itse on törmännyt, en ihan tohon esimerkkiin, mutta just silleen myös parisuhteessa oleviin haasteisiin ja sitten sellaisiin tilanteisiin, mitkä on päätynyt siihen, että joko toinen tai molemmat päätyy pettämään. Mutta sitten mitä siitä nousee on justiinsa ihan valtavaa konfliktia, josta kuitenkin päästään yli ja sitten siitä niinku nousee ihan uudenlainen parisuhde itsessään. Et mun mielestä se on myös kiehtova. Ja totta kai ei aina käy niin, että joskushan se on sitten kerrasta poikki ja niinku itse on samoilla linjoilla siinä, että ei näihin ole mitään oikeita vaihtoehtoja mun mielestä. Mutta jotenkin kiehtovaa on se, että niitä vaihtoehtoja on. Ja mulle ainakin se on se elementti, mitä varsinkin parisuhteessa jotenkin fiilistelen, että kun se ei ole vaan semmoinen, että on yksi putki, vaan niitä putkia oikeasti on aika monta siellä. Mutta jotenkin, mitä ainakin itse on fiilistellyt tosi paljon omassa elämässä, että semmoinen tietynlainen luonnollinen kasvuprosessi siihen, että mikä oikeasti on semmoinen asia, mihin haluaa sitoutua tai omistautua. Ja nyt kun jollain tasolla ymmärtää sen, että en mä niin kuin ihmisenä kasva, jos mua ei joku haasta. Ja mun kokemus on se, että eniten mua haastaa se kaikista läheisin ihminen siinä, että se osaa painella niitä nappeja, mitä sitten retriiteillä ja ystävien kesken ei kukaan osaa painaa. Ne on tosi arvokkaita. Et jälleen kerran palaan vähän siihen, mitä tuossa alussa puhuttiin, että miten ne määrittelee. Ja nyt on, ja edelleen se vaatii työskentelyä, että niin kuin sanoin tuossa, että en mitenkään ole mestari, mutta just se, että sen asian määritteleminen, että hei, mä valitsen ton ihmisen, koska toki se on ihana ja kaikkea näitäkin, mutta se on myös se ihminen, joka mahdollistaa mulle sen oman kasvun. Ja se haastaa mua ja sillä on kyvykkyyttä ja sillä on niinku näkemyksiä, jotka haastaa sitä mun pientä olemista. Niin sen tavallaan labeloiminen, että se on asia, johon mun valmis sitoutuu. Että sekään ei ole semmoinen alitajuntainen vaan, että no onko mä tässä vai enkö mä ole, vaan se on ihan tietoinen valinta, että sen tekee. Mutta nämä oli semmoisia keskusteluja itteni kanssa, mitä en ainakaan nuorempana tehnyt. Nyt tässä tuli pitkä höpöttely, mutta tämmöinen ajatus tuli mieleen tuosta. Niin tuossa niinku yksi haaste, tai parisuhteessa on ehkä helppo niinku yksi juttu, jonka varaa rakentaa niinku tavallaan siltaa jotenkin, tai en sano, että siltaa yli konfliktien, vaan ehkä enemmänkin jotain, niinku mikä kulkee niiden konfliktien läpi. Niin on se, että jos on syvä luottamus siihen, että toinen on samalla puolella ja haluaa samoja asioita, niin silloin se tarjoaa aina semmoisen jonkun niin kuin laajemman lintuperspektiivin, josta käsin voi katsoa sitä, että okei, miksi mä oon tässä, mitä mä oon tässä nyt tekemässä. Ja esimerkiksi semmoinen, niin kuin, että jossain riitatilanteessa, niin jos sä satut näkemään siinä tilanteessa selvästi sen, että mitä tässä on nyt tapahtumassa meidän välillä, että me ollaan nyt, tässä on nyt eskaloitunut jostain usein ihan niin kuin turhanpäiväisestä arkisesta asiasta joku kitka, joka tietysti niin kuin, jossa purkautuu niin kuin muissakin yhteyksissä syntyneitä jännitteitä, niin jos mä näen sen selkeästi, että okei, me ollaan tällaisessa tilanteessa, ja sitten mä niin kuin näen, että se ei ole pelkästään niin kuin mun syytä, että tämä on tapahtunut, mutta jos mä näen sen selkeästi sen tilanteen, niin mulla on silti semmoinen mahdollisuus tulla vastaan sitä toista ja olla silleen, että vaikka kummalkin olisi syytä pyytää anteeksi, niin silti mä voin, jos mä tunnistan sen mahdollisuuden pyytää anteeksi, niin mä voin pyytää anteeksi ja sanoa, että hei, mä kuulen sua. Ja, niin kuin, ja sellaisessakin tilanteessa, jossa nimenomaan tuntuu selvältä, että toisella on nyt lähtenyt jotenkin niin kuin mopokeuliin, niin silti on se mahdollisuus tulla vastaan, niin kuin, ei sillä lailla, että tavallaan alkaa niin kuin jotenkin nöyristelemään toisen edes sellaisella tavalla, että aina kun tulee konflikti, niin mä otan siitä syyn kannettavakseni. Vaan nimenomaan, niin kuin, että kun tuossa on hyvä balanssi, kumpikin voi luottaa siihen, että silloin kun toinen sattuu olemaan vähän tietoisemmassa tilassa, niin se tulee vastaan kykyjensä mukaan. Ja se mahdollistaa sen, että me voidaan käsitellä yhdessä se, että mistä tässä nyt olikaan kyse. Mutta sitten toi niin kuin, mä otin tuonne jotenkin esille, vähän katkaisi ajatus, mä mietin, että tässä oli niin kuin joku laajempi perspektiivi, että mistä me oltiin puhumassa sen suhteen, että kun syntyy tuollaisia niin kuin konflikteja, mikäköhän se olikaan. Minkähän sun viimeinen repliikki päättyi? Se onkin hyvä kysymys. Mutta se mitä mulle... Ja, nyt mä muistin itse. Anna mennä. Niin, siis me puhuttiin siitä yhteisöjen rakentamisesta. Hmm. Että se haastava juttu yhteisöissä on se, että ei välttämättä ole mitään semmoista niin kuin
pitkälle kantavaa yhteistä visiota tai johtotähteä, jonka varaan se rakennetaan. Ja ilmeisesti on niin kuin jotain tutkimusta jostain niin kuin 1800-luvulla perustetuista niin kuin yhteisösysteemeistä. On niin kuin vertailtu, että minkä tyyppiset yhteisöt on kantanut ylisukupolvisesti, ja niin kuin selvä enemmistö niistä, jotka on kestänyt niin kuin ylisukupolvisesti. Tämä nyt on vähän hähmäisesti mun muistin perukolta, että jotain detaljia saattaa mennä väärin, mutta että kuitenkin että se suunta olisi niin kuin selkeästi se, että uskonnolliset yhteisöt on kestänyt paremmin. Ja tänä päivänä, kun niin kuin meillä joko ei ole uskonnollisia yhteisöjä, tai sitten helposti jos on, niin sitten ne on niin kuin sellaisia kultteja, jotka niin kuin ne ei palvele taas ihmisten pitkäaikaista hyvinvointia, niin se on vaikeaa löytää, että mikä voisi olla sellainen niin kuin yhteen tuova voima, että tavallaan että tuossa on varmasti niin kuin yksi dogmien niin kuin psykologisesti ja sosiologisesti myönteinen puoli, että dogmat auttaa ihmisiä, niin kuin, että jos sä tiedät, että toiset uskoo samaan dogmaan kuin sinäkin, niin sä voit sivuuttaa sen niin kuin keskustelun, jota muuten jouduttaisiin jatkuvasti käymään sillä alueella, johon se dogma tarjoaa ikään kuin ratkaisun. Ja nyt kun meillä on maailma, jossa on niin kuin jatkuvasti monipuolistuva kirjo erilaisia ideologioita ja maailmankatsomuksia, niin me ollaan taas ihan uudenlaisten haasteiden edessä tuossa. Ja musta ei ole ilmeistä, että miten toi ylitetään, paitsi pakolla. Siis, että niin kuin, että joku niin kuin yhteiskunnallinen romahdus eskaloituu sellaiseen pisteeseen, että se on niin kuin silleen, että joko sä luotat muihin tai sä kuolet. Toi on kiehtovaa silleen, ja mä en, nyt täytyy sanoa, että menen semmoiselle alueelle, että en todellakaan tiedä, mihin tämä on menossa, mutta uskon, että olet varmasti törmännyt itsekin jonkinlaisiin pakkomääritteisiin, mitä on ainakin heitelty ilmoille, ja niiden, että kuin todennäköistä on, että ne toteutuu, niin ei mitään hajua, ja kuin vahvalla näytöllä ne on, mutta se on jotenkin kiehtovaa, että nyt kun me tehdään tätä, niin eletään kuitenkin aika poikkeuksellista aikaa, ja on kaikenlaisia uusia sääntöjä ja määräyksiä, ja sitten on heitelty näitä villejä kortteja, että tulee tietyt pakko esimerkiksi rokotukset sun muut. En tiedä siis, että tuleeko, mutta on tosi kiehtovaa toi, mitä kaikki sanoit, että sillä pakolla voitaisiin saada, niin tämä on hyvin, hyvin löyhä aasisilta, mutta tämä väkisinkin nousee tässä mieleen, että ollaanko nyt jopa semmoisessa kohdassa, että semmoista pakkokorttia ainakin mietitään käytettäväksi. En tiedä. Niin. Joo, noin hankalia kysymyksiä. On niin kuin, jos nyt miettii vaikka tuota rokotuskysymystä, joka on aikamoinen miinakenttä, niin musta se on niin kuin ehdottomasti ymmärrettävissä, että minkä takia sitä pakollisuutta perustellaan. Et siinä on niin kuin ristiriidassa keskenään niin kuin yksilöiden vapaus päättää omista asioistaan sellaisella tavalla, jolla on seurauksia muiden ihmisten niin kuin, ihan vaan siis konkreettisesti elonjääntiinkin. Et se on mun mielestä aidosti vaikea. Jos niin kuin voidaan osoittaa, että jollain rokotuksella pystytään niin kuin vähentämään kuolleisuutta näin ja näin paljon, sitten niin kuin, tai tavallaan se niin kuin ristiriita tulee ilmeisemmäksi sitä mukaan, kun vertaillaan erilaisia tilanteita, että no tällä rokotteella saadaan ehkäistyä tämän verran ja tällä saadaan niin kuin tämän verran, että tavallaan eri sairauksissa ja eri rokotteilla se tehokkuus on erilaista, niin jossain kohtaa tulee varmaan useimmilla ihmisillä se piste, että mun mielestä yksilön vapauden rajoittaminen ei ole ok, niin kun jos se niin kun säästettyjen ihmishenkien määrä on näin pieni. Ja sitten tulee se toinen laita, että niin kun, että totta helvetissä pitää pakottaa, jos kuolleisuus on näin suuri. Et mä uskon, että jokaisella ihmisellä, joka niin kun vilpittömästi pohtii tuota asiaa, niin on löydettävissä niin kun kummastakin laidasta tavallaan se piste, missä... Tai ehkä siis jotkut ihmiset varmaan voi olla niin kun absoluuttisia sen suhteen, esimerkiksi, että yksilön vapaus on niin ylimmäinen arvo, että missään tilanteessa ikinä ihmistä ei saa pakottaa mihinkään niin kuin vaikka sillä pelastettaisiin kuinka monta ihmishenkeä. Ja no, sitten ehkä tällaiset ihmiset, en tiedä, voisin kuvitella, että käytännön niin kuin yhteisöllä, jos tavallaan niin kuin uhrautumisen tai kompromissien tekemisen tai tekeminen on niin kuin tuossa määrin vaikeata, niin että sit konkreettinen elämä muiden ihmisten kanssa olisi jo aika vaikeata, koska elämä kuitenkin vaatii kompromisseja. Mutta joo, mä en edes halua ottaa mitään kantaa tuohon nimenomaiseen juttuun, mutta musta on niin kuin mielenkiintoista vaan todeta, että kummatkin perspektiivit on tosi ymmärrettäviä, niiden kummankin puolesta on tosi paljon perustelua, ja osittain kyse on myös
jostain syvistä niin kuin arvojutuista, jotka ei ole vaan niin kuin päätettävissä mielivaltaisesti. Et esimerkiksi sanotaan, niin kuin, että joku, niin kuin, että kuinka autoritäärinen joku ihminen on, niin se totta kai voi muuttua niin kuin elämän varrella, mutta sitten myös, niin kuin, vaikka se muuttuisikin elämän varrella, niin jossain tietyssä tilanteessa jonkun ihmisen niin kuin, se, että kuinka paljon hän hyväksyy niin kuin sitä, että on jotain ylhäältä annettua pakkoa, niin en mä usko, että se on juttu, jota voi muuttaa vaan joidenkin niin kuin argumenttien edessä. Et se on jotain, joka muuttuu hitaasti monella tavalla meille tuntemattomilla tavoilla. Niin kuin, ja tuossa on semmoinen, niin kuin, että sit kun ne arvopainotukset on erilaisia, niin sit ei ole löydettävissä mitään niin kuin oikeaa argumenttia, joka niin kuin onnistuisi vakuuttaa kummatkin. Vaan, ja sit päädytään siihen, että ihmisen elämässä joudutaan jatkuvasti niin kuin neuvottelee, että mitä painotetaan milläkin tavalla. Kyllä, joo, ja toi, niin kuin sanoit, toi koko rokotehomma on sen verran miinakenttä, että ei mennä siihen enempää, koska mulla on itsellä oma kokemus siitä sellainen, että on ihan loppupeleissä sama, mitä mä siitä sanon, että ihmiset on jo hyvin pitkät, tai ei kaikki, ehkä on hyvä selkeyttää sekin, mutta on moni ihminen on tehnyt siinä sen valinnan, että se puoli on otettu, ja sitten on ihan sama, että mitä NS-vastapuoli, joka oikeasti ei ole edes vastapuoli, se on samalla puolella, mutta näin niin kuin se laatikko ehkä tulee siihen, niin se on ihan sama, mitä se sanoo, koska se oma kanta on jo niin vahvasti otettu. Mutta jätetään se rokotushomma toisiin podcasteihin, mutta minulla on pakko kysyä tuosta mennä vähän eteenpäin, koska mun mielestä sä oot hieno esimerkki siitä, mitä on aina silloin tällöin pompsaat mun feedille, niin sä tosi paljon kysyt esimerkiksi sun Facebook-profiilissa kysymyksiä, mikä mun mielestä on niin kuin äärimmäisen arvostettava lähtökohta, että sen sijaan, että aina heittää se ultimaattisen totuuden, että on se sitten rokotteista, tai on se ruokavalioista, tai on se ihmisyydestä, tai mistä tahansa, niin sen sijaan kysyy. Ja mun mielestä on ollut tosi kiinnostavaa. En hirveästi Facebookia käytä, mutta silloin tällöin oot pompannut ja oon vähän seurannut sitä. Mun mielestä on ollut kiehtovaa, että sunkin siellä seinällä on monta näkökantaa, on monta tulokulmaa ja ihmiset ei ole aina samaa mieltä. Mutta se on jotenkin siistiä, mitä ainakin itse on fiilistellyt, että sulla on se halukkuus kysyä kysymyksiä, mikä kuitenkin ainakin mun näkemyksen mukaan mahdollistaa sen, että saattaa ehkä joskus ymmärtää niitä toisia ihmisiä, että niitä kysymyksiä kysyy. Ja niin kuin jos miettii, palaan taas siihen, mitä tuossa vähän aiemmin höpöttelin, että parisuhteissakin, että sen sijaan, että menee sillä omalla oletuksella, niin kysyy, että oikeasti, että hei, missä mennään ja mitä sä koet, mitä sä tunnet, sen sijaan, että olettaa, että tietää, että mitä se toinen kokee ja tuntee. Niin siistiä. Siistiä näin lyhykäisyydessään, että kysyt kysymyksiä. Herääkö tästä mitään? No yksi, joka tuosta herässä oli se, että yksi juttu, jota nyt ollaan niin kuin iskostettu meidän parisuhteeseen, on, että etenkin sellaisena päivinä, jos ei ole muuten ehtinyt kauheasti olemaan tekemisissä, niin me ollaan nyt mahdollisimman usein yleensä illalla pyritty ottaa sellainen hetki, vaikka niin kuin ihan 10 minuuttiakin, että istutaan alas, katsotaan silmiin, kummallakin on 5 minuuttia aikaa vaan kertoa omasta päivästään tai siitä, mitä on just tällä hetkellä pinnassa. Ja toisen tehtävä on kuunnella ja olla sanomat siihen mitään. Ja sitten vaihdetaan vuoroa. Ja niin kuin toi tuntuu todella arvokkaalta niin kuin muun muassa just sen kautta, että kun siinä ei ole sitä semmoista, niin kun siihen ei ole tilaa laittaa sitä omaa näkemystään, niin sitten pitää vaan oikeasti olla valppaana ja kuunnella, että miltä tämä näyttää toiselle. Ja musta tuntuu, että tollaiset harjoitukset kaikkialla, missä on ihmisten vuorovaikutusta, niin olisi tosi hyviä. Ja niin kuin rohkaisisin tekemään sitä paljon. Tuohon, niin kuin, että kun sä fiilistelit sitä, että mä esitän kysymyksiä ja pidän näkökulmat auki, niin mä haluaisin tarjoa sellaisen kriittisen näkökulman tuohon tapaan. että on myös niin, että se, että pitää, tai mä pidän mahdollisena sitä, että mun pyrkimys niin kun kuulla kaikenlaisia näkökulmia niin, ja niin kun tavallaan se, että mulle on luontevaa pitäytyä ottamasta kantaa, tai jos mä huomaan itselläni jonkun mielipiteen, niin mä saatan suhtautua siihen silleen, että mulla näköjään nyt on mielipide, mutta en mä ole mitenkään niin kun vakuuttunut siitä, että se olisi hyvä mielipide. Et pelkästään se, että mulla on joku mielipide, niin ei välttämättä kerro mitään siitä, että onko se niin kun perusteltu tai jotenkin niin kun esittämisen arvoinen. Mutta se niin kun pidättäytyminen kannanottamisesta voi olla myös haitallista. Että tavallaan, että mä painotan selvästi mun omassa arvomaailmassa tosi paljon sitä, että mä haluan vaan kuulla ja rauhassa niin kuin pureskella ja rauhassa hautoa.
Mutta voi olla, että elämässä on sellaisia tilanteita, joissa tarvitsisi niin kuin nopeampaa, niin kuin nopeampaa kannanottoa, nopeampaa linjanvetoa. Ja esimerkiksi niin kuin, jos miettii nyt tämän hetken poliittista tilannetta, ja puhutaan, niin kuin, mä mietin vaikka, että sellaisia tahoja, jotka on huolissaan vaikka fasismin noususta, ja ne esittää siihen jonkun tietynlaisen näkemyksen. Esimerkiksi siis yksi tällainen näkemys on, niin kuin, että historiallisesti ainoa tapa, jolla fasismin nousu on saatu niin kuin pysäytettyä tai rajoitettua, on niin kuin selvä rajan vetäminen ja voimakeinot. Avaa ihmisille, jotka ei ymmärrä fasismia, mitä se tarkoittaa. Se on tosi vaikeasti määriteltävissä oleva termi. Tai se on semmoinen, että mulla ainakin on mennyt useampi vuosi, että mä oon alkanut hahmottaa, että mistä siinä on kyse. Mutta tiivistetysti niin kuin voisi sanoa, että usein fasismiin liittyy niin kuin semmoinen niin kuin äärimmäinen sen tyyppinen niin kuin nationalismi tai joku muu tällainen, niin kuin, että määritellään joku me-ryhmä, joka on niin kuin, ei pelkästään sille, että tämä on nyt meidän jengi, vaan että tämä on objektiivisesti parempi kuin mikään muu ryhmä. Ja sitten siihen tyypillisesti liittyy joku semmoinen tarina niin kuin menneestä kulta-ajasta, ja sitten määritellään joku viholliskuva, jonka niin kuin kimppuun käymällä on mahdollista tällä me-ryhmällä nousta niin kuin ikään kuin uudenlaiseen loistoon. Et sitä ei niinku pysty määrittelemään tyhjentävästi, ja on niinku erilaisia, niinku, voisiko sanoa, niinku kulttuurillisia virtauksia, jotka ilmentää eri puolia siitä. Mutta niinku sit, kun siihen perehtyy, että mitä sillä on niinku historiallisesti tarkoitettu, niin se on ihan mun mielestä mielekäs termi. Ja musta on myös selvää, että se puhuttelee, jos miettii niinku sitä, että epävarmoissa tilanteissa ihmiset on erityisen taipuvaisia halumaan esimerkiksi vahvoja johtajia, ihmiset tulee autoritäärisempiä epävarmoissa tilanteissa, niin musta on ihan ilmeistä, että se tavallaan potentiaali tollaisten juttujen niinku nousulle on aina olemassa, koska se ei ole, niinku, se ei ole lähtöisin jostain tietystä menneestä poliittisesta niinku ryhmittymästä, vaan se on jotain, joka on syntynyt niin kuin kultivoimalla tai niin kuin voimistamalla ja lietsomalla tiettyjä ihmisten niin kuin luontaisia taipumuksia. Mutta no, niin kuin se tavallaan, mihin mä viittasin, kun mä puhuin tästä, niin että sitten on justiin niin kuin moni ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että tota ei pysty ehkäisemään pelkästään sille, että kuuntelee niitä niin kuin ihmisiä ja niiden huolia, jotka niin kuin lähtee vaikka tuollaiseen poliittiseen liikehdintään mukaan. Että ne on sitä mieltä, että on niin kuin näytettävä niin kuin voimankäytöllä selkeästi, että tämä ei ole ok. Ja esimerkiksi, niin kuin, että halutaan niin kuin, rajoittaa sellaisten niin kuin tahojen, jotka haluaa edistää tällaisia liikehdintoja, tai joiden tulkitaan haluavan edistää tällaisia liikehdintoja, niin halutaan niin kuin estää heidän ilmaisunsa. Ja mulle niin kuin henkilökohtaisesti on luontevaa, niin kuin se, että mä haluan kuunnella ja ymmärtää, ja musta ei ole mitenkään ilmeistä, että joku niin kuin, että mihin pisteeseen asti joku sananvapauden rajoittaminen on niin kuin toimiva keino. Mä en edes tavallaan lähde puhua siitä, että miten niin kuin jostain arvonäkökulmasta, mutta niin mä pidän täysin mahdollisena, että mä oon tossa väärässä, että se mun linjaus, mutta mä en myöskään koe, että mä pystyisin niin kuin pakottaa itteeni ottaa sellaisista asioista kantaa, jossa musta tuntuu, että mä en tiedä, mikä on oikea toimintamalli. Mutta mä pidän sitä ihan mahdollisena, että mä oon tuossa niin kuin ikään kuin väärässä siinä, että mä vaan pidän sitä auki. Että mähän en edes sano, tai niin kuin, että kun puhutaan siitä, että missä tilanteessa on ok käyttää voimakeinoja ja kenen toimesta, niin mun mielestä sekin on niin kuin semmoinen loputtoman ristiriittainen kysymys. Ja mä en tiedä, mutta niin kuin, että voi olla, että tai niin kuin, että kyllä historia on kuitenkin näyttänyt, että on tilanteita, joissa on niin kuin vaadittu voimankäyttöä jonkun niin kuin elojäämisen. Niin kuin meidän koko niin kuin, meidän henkilökohtainen historia, niin kuin siis, niin kuin jos miettii sille ylisukupolvisesti, että miksi me ollaan päädytty tähän, niin siihen on sisältynyt aika paljon niin kuin varmasti sellaisia tilanteita, joissa niin kuin, on niin kuin vähän ollut silleen, että syöt tai tule syödyksi. Mutta sitten niin sit mä näen tuossa tietysti nyt, kun mä sanon tuon ääneen, niin mä näen taas tuossa tosi ison ongelman, että aletaan perustelemaan tuolla asioita. Että sitten siitä taas syntyy niinku sellaista vallankäyttöä, joka johtaa niinku valtaviin inhimillisiin tragedioihin. Ja mä päädyn siihen, että mä en tiedä. Voi olla siis, että jos olisi tosi tilanne kyseessä, niin mä löytäisin sen, että mikä se mun mielipide sitten on siinä tilanteessa. Ja toimisin sen mukaisesti. Mutta että se, että mä pidän
tosi pitkälle niin kuin ajatteluni auki erilaisille selityksille, niin se voi olla myös niin kuin ongelmallista. Ainakin, tai sanotaan, että ei se ehkä, että mä yksin teen, niin on niinkään ongelmallista, mutta se, että jos on hirveästi ihmisiä, jotka vaan loputtomasti haluaa kuunnella erilaisia näkökulmia, niin sitten mä pidän esimerkiksi mahdollisena sitä, että sitten sellaiset tahot, jotka ei vittuakaan kiinnosta kuunnella erilaisia näkökulmia, niin vaan niin kuin jyrää. Ehdottomasti. Äärimmäisen hyvä pointti kyllä. Ja jotenkin itse, en muista, puhuttiinko sun kanssa tästä jossain vaiheessa, mutta ainakin tuossa ensimmäisessä jaksossa, jonka tein tässä, niin puhuttiin Aaron kanssa, Löfi Aaron kanssa, just lampaista ja leijonista, ja just siinäkin se ajatus, että jos on pelkästään se lammas, niin kuin vähän sama kulma siihen, mitä on tässäkin jo viitattu, että ei se aina huono olla lammas ja oikeasti niin kuin ottaa sitä, mutta jos se on ainoa moodi, jos se on ainoa semmoisen olemisen tilanne, että ottaa vaan ohjeita vastaan ja menee niillä, mitä annetaan, niin siinä on omat haasteensa, ja sitten tulee elämään tietyssä laitumella sitten lopun elämään, mutta sitten välillä pitää kurkata sitä leijonan rooliakin, joka sitten oikeasti, en tiedä meneekö se eläinmaailmassa näin, mutta tässä tarinassa se menee, että sit on se, joka ottaa askeleet ja on se, joka ottaa niitä syöntipaloja siellä, että oikeasti sit hommat menee eteenpäin. Mutta ainakin itsellä on semmoinen fiilis, että tässä ajassa, missä nyt eletään, kun tässä on niin paljon asioita, mitä mä en ainakaan ymmärrä ja en tiedä, niin kuitenkin semmoinen hereillä oleminen on mulle semmoinen sana, mitä on paljon fiilistellyt, että sen takia, koska ei ole ihan varma, niin ei voi myöskään ihan semmoinen upottautua semmoiseen omaan, että haluan ainakin itse pyrkiä siihen, että oma systeemi olisi mahdollisimman ei ylikuormittunut, jotta se pystyy reagoimaan, jotta se pystyy havaitsemaan jotain muutakin kuin se oman paskan olon ja sitä kautta, että se tulisi vähän enemmän hereillä olevaksi. Et en nyt mene niinkään pitkälle, että havahduttaisiin näkemään kaikkia ja tultaisiin tietoiseksi kaikista, vaan enemmänkin silleen, että koska mun kokemus on se, että jos se systeemi, oma systeemi on tosi ylikuormittunut, niin sitten ei oikein havaitse mitään muuta kuin sen oman raskauden siitä. Et enemmänkin sitten, että yksilötasolla, että laitetaan systeemit kuntoon, jotta ollaan hereille, jotta on joskus sitten, jos on tarve toimia, että me ollaan toiminta valmiina. Niin tuosta tuli mieleen, että miten vaikka joku masennus on sellainen tila, joka värittää kaikkea, mitä sä havaitset todellisuudessa. Ja voi olla tosi vaikea nähdä, että on mitään muita mielekkäitä tapoja jäsentää todellisuutta kuin se masennuksen tila. Sitten samaan tapaan toinen ääripää, jotkut niin kuin maaniset tilat, jotka saattaa kytkeytyä vaikka johonkin niin kuin ideologioihin tai uskoontuloihin tai tällaisiin, niin niistäkin käsin niin kuin se tuntuu niin kuin joltain perimmäiseltä totuudelta, missä se tila on, niin voi olla tosi vaikea hahmottaa, että on mitään muita tapoja jäsentää todellisuutta. Ja toi niin kuin, tavallaan jotenkin havahtuminen, niin se ei ole musta on vaarallista ajatella, että se on joku semmoinen, että nyt mä oon saavuttanut sen. Että se on pikemminkin joku semmoinen niin kuin aktiivinen, vilpitön pyrkimys niin kuin nähdä niiden omien kartastojen ulkopuolelle tai omien tottumusten ulkopuolelle. Ja tästä mun mielestä esimerkiksi jossain meditaatioharjoituksessa on merkittävissä määrin kyse, että sen sijaan, että mä olettaisin kamalasti siitä, että millainen mä oon, niin mä pyrin vaan avoimesti ja uteliaasti niin kun löytää keinoja nähdä erilaisia virtauksia mussa, niiden vaikutuksia mussa, miten mussa tietynlaiset tunnetilat nousee ja laskee, miten niiden tunnetilojen mukana tulee esimerkiksi sellaiset, että ajatukset alkaa kiertää tietynlaisia kehiä, miten kun mä huomaan vaikka jotain niin kun maailmankatsomuksellista erimielisyyttä toisen ihmisen kanssa, niin miten mä huomaan, että minkälaisia asioita mun kehossa alkaa tapahtua, minkälaisia jännitteitä syntyy, miten ne jännitteet kytkeytyy siihen, että mihin mä kiinnitän huomiota siihen, että miten mä kommunikoin sille toiselle ihmiselle, miten halukas mä oon katsoa sen näkökulmasta asioita ja noin poispäin. Mä mietin, että yksi semmoinen aika haitallinenkin meemi meidän yhteiskunnassa, niin kun Matrix toi mukanaan tämän punaisen pillerin ajatuksen. Ja sitten tietysti, kun se on ihan vitun cooli ajatus, että sä oot syönyt sen punaisen pillerin ja sä tiedät, mitä siellä niin kuin valheellisen maailman toisella puolella on, niin se niin kuin haitallinen meemi on siinä, että ihmiset ajattelee, että on joku yksi harhainen tarina, josta on astuttavissa ulkopuolelle. Ja sitten, kun sieltä on astuttu ulkopuolelle, niin on, tai siis tämäkin on niin kuin varmaan jotain tosi syvällä ihmispsykologiassa olevaa, että kun me ollaan niin kuin luovuttu jostain niin kuin
valheelliseksi katsomastamme asiasta, niin me ollaan hirveän taipuvaisia olettaa, että nyt me ollaan löydetty se totuus. Vaikka niin kuin todellisuudessa, niin kuin mä oon kiteyttänyt tämän sanomalla joskus, että punainen pilleri on sininen pilleri valeasussa. Että se on niin kuin se, että sä niin kuin pystyt näkemään jonkun iskostuneen kartaston ulkopuolelle, niin ei tarkoita sitä, että sä olisit nyt löytänyt semmoisen niin kuin kartaston, joka paljastaa sulle todellisen totuuden. Itse asiassa mun mielestä mitään semmoista niin kuin yksittäistä niin kuin todellista totuutta ei ole siinä mielessä olemassa, että me aina kuitenkin niin kuin kuljetaan maailmassa meidän niin kuin kartastojen sanallisten tai ideologisten tai minkä tahansa kartastojen kautta. Ja mä en tällä tarkoita sanoa sillä lailla, että mikään ei ole enemmän totta kuin joku muu. Musta on ihan selvää, että jotkut kartastot niin kuin kuvaa sitä maastoa, jossa me kuljetaan paremmin kuin jotkut toiset kartastot. Mutta ongelmana on se, että me ajatellaan, että kuitenkin niin kuin jos me mietitään nyt ihan konkreettisesti karttaa, niin me ollaan valittu siinä kartassa, että mihin juttuihin tämä kartta kiinnittää huomiota. Me löydetään sen kartaston avulla niitä asioita, joita siihen karttaan on merkitty, mutta se kartta ei kerro, että mitä kaikkea jää sen kartaston ulkopuolelle. Ja tämä on niin kuin yksi sellainen niin kuin haaste siinä, kun ihmiset yrittää niin kuin selvittää, että mikä on totta maailmassa. Etenkin nyt tässä niin kuin tällaisena aikana, jossa me eletään, jossa on niin kuin kasvava määrä erilaisia niin kuin vaikka kanavia, joilta tulee erilaisia näkemyksiä siitä, että mikä on totta, miten maailmaan kannattaisi suhtautua. Mun ehkä semmoinen niin kuin yleiseksi semmoiseksi niin kuin nyrkkisäännöksi, vaikka niin kuin tätäkin pystyy problematisoimaan, mä voisin niin kuin väittää tähänkin vastaan, mutta että yhtenä niin kuin semmoisen yleisenä nyrkkisääntönä niin kuin siinä, että minkälaisiin, tai ehkä tämä on niin kuin silleen, että minkälaisiin tiedonlähteisiin mä huomaan luottavani enemmän, niin mä huomaan luottavani enemmän sellaisiin tiedonlähteisiin, jotka on avoimia niin kuin siitä, että tämä on yksi näkökulma muiden joukossa. Mä huomaan luottavani sellaisiin tiedonlähteisiin, jotka, ja siis kun toikin on mahdollista vaan sanoa sille, että no tämä on vaan näkemys, että en mä nyt väitä, että tämä on totta, mutta sitten siinä kuitenkin tuntee, että se on selvä semmoinen implikaatio, että tämän tarinan tämä tyyppi haluaa niin kuin tunkea sun päähäs. Niin musta niin kuin tuntuu tosi arvokkaalta, että on sellaisia niin kuin, semmoisia niin kuin, hakeutuu sellaisen tiedon äärelle, joka tarjoaa välineitä aktiivisesti niin kuin kyseenalaistaa omia johtopäätöksiä ja joka niin kuin rohkaisee aktiivisesti kuuntelee niitä, jotka on eri mieltä sun kanssa. Ja niin kuin tähän liittyen, että justi toi, niin kuin, kun sä mainitsit tuon ilmaisun lammas, niin tähän liittyen mä oon miettinyt niin kuin itsenäistä ajattelua. Että on aika paljon semmoisia narratiiveja, jotka kyseenalaistaa jonkun valtavirtanarratiivin. Ja sitten niihin niin kuin näihin tarinoihin, narratiiveihin, tarinoihin, ehkä tarina on niin kuin parempi suomenkielinen termi, niin niihin liittyy tosi voimakkaasti sellainen, että niissä sanotaan sulle, että sä oot itsenäinen ajattelija. Kun sä kyseenalaistat nyt tämän niin kuin iskostuneen tarinan, niin sä oot itsenäinen ajattelija. Ja mä uskon, että toi voimistaa ihmisissä sitä uskomusta, että he ovat itsenäisiä ajattelijoita, ja mitä enemmän ihminen uskoo olevansa itsenäinen ajattelija, niin sitä epätodennäköisempää on se, että hän tulee huomanneeksi kaikkia niitä tapoja, joilla hän onkin vaan siirtynyt toistamasta lammasmaisesti yhden tahon antamaa tarinaa ja ottanut tilalle toisen tarinan, jota hän nyt huomaamattaan kuvitellen olevansa itsenäinen ajattelija, niin kuin jankuttaa tai levittää eteenpäin. Ja en mä nyt sano, että tämä nyt on niin kuin ylimmäinen totuus, mutta mä oon niin kuin kokeillut väittää itselleni viime aikoina tällaista, että tehokkain keino niin kuin, tai tosi merkittävä niin kuin tekijä siinä, että pystyisi olemaan itsenäisempi ajattelija, olisi se, että pystyy olemaan aidosti utelias niin kuin niitä omia tapoja kohtaan, joilla nimenomaan ei ole itsenäinen ajattelija. Että haluaa aktiivisesti paikantaa, että millä tavalla mä vaan toistan jotain muualta löytyneitä totuuksia. Ja sit niin kuin, mä haluan myös heittää tähän tavallaan täysin toisenlaisen kehystyksen itsenäiseen ajatteluun liittyen, että itsenäinen ajattelu on sekä yli- että aliarvostettua sikäli, että no se on aliarvostettu niin kuin siinä, että miten voimakkaasti me halutaan, että kaikki ajattelee niin kuin samalla tavalla ja niin kuin meidän yhteiskunnassa on paljon sellaisia virtauksia, jotka haluaa määrittää, että miten asioista puhutaan. Mutta sitten toinen näkökulma on se, että itsenäinen ajattelu on itse asiassa parhaimmillaan myös ainakin useiden ihmisten tapauksissa on siis totta kai joitain tyyppejä, jotka vaan niin kuin pystyy
niin kuin, varmaan kun Einstein oli helvetin itsenäinen ajattelija siinä, että hän, niin kuin, totta kai hänkin oli vuorovaikutuksessa ihmisyhteisön kanssa, mutta hänellä oli myös niin kuin, todella omanlaisensa ajatteluprosessit. Mutta niin kuin, että me ei olla kovin hyviä tunnistamaan meidän sokeita pisteitä, ja sen takia olisi tosi tärkeää myös, että sen sijaan, että me vaan niin kuin hehkutetaan sitä, että miten itsenäisiä ajattelijoita me ollaan, niin että me aktiivisesti pyrittäisiin löytää vuorovaikutusta sellaisten ihmisten kanssa, jotka haastaa rakentavalla tavalla meidän omaa ajattelua. Että ne auttaisi meitä tunnistamaan niitä sokeita pisteitä. Niin kuin ja tästä on mun nähdäkseni kyse esimerkiksi niin kuin ihanteena niin kuin tieteen vertaisarvioinnissa. Että sä niin kuin muodostat jonkun hypoteesin, sä rakennat jonkun semmoisen keinon, jolla sun hypoteesia voidaan testata. Sulla on tieteellinen teoria, josta sä kirjoitat tutkimusjulkaisuja, jotka lähetetään vertaisarviointiin. Ne vertaisarvioijat on niin kuin toivottavasti siihen alueeseen erikoistuneita ihmisiä, jotka pystyy osoittamaan sulle, että minkälaisia niin kuin vaikka loogisia aukkoja tai muita tollaisia juttuja siinä sun niin kuin tutkimuksessa on sillä seurauksella, että sä pystyt niin kuin kohentamaan sitä, miten sä jäsenät sitä asiaa. Ja sitten niin kuin laajemmassa skaalassa niin kuin toivottavasti vaikka tieteessäkin tapahtuu sitä, että tieteessäkin muodostuu dogmia ja sellaisia niin kuin tabuja, joita ei pysty kyseenalaistamaan, niin pitkällä tähtäimellä se prosessi, joka pyrkii tulemaan näistä tietoiseksi, niin voi tulla niistä tietoiseksi ja silloin voi tapahtua jotain niin kuin tieteellisiä paradigman muutoksia. Mun mielestä tämä niin kuin on hyvä lähtökohta kaikkeen, jos me pyritään, niin kuin, tai voisi ajatella, että pyrkimyksenä on se, että me saadaan yhdessä rakennettua sellaisia niin kuin tarinoita tai kartastoja, jotka edistää mahdollisimman laajasti ihmisten ja muiden elämänmuotojen kukoistamista tällä planeetalla, mikä varmaan on yksi semmoinen meidän niin kuin jakama pyrkimys, että se niin kuin, että se kultivoi sekä sitä niin kuin ikään kuin puhdasta itsenäistä ajattelua, että myös semmoista, että aidosti ollaan niin kuin halukkaita tulemaan haastetuiksi muiden ajattelun avulla, jotta me voitaisiin kehittää niitä meidän omia karttoja ja tarinoita, koska tarinastahan tässä tosi paljon on kiinni, jos puhuu niin kuin siitä, että minkälaisen kriisivyyhdin keskellä me ollaan tällä planeetalla tällä hetkellä. Että se, että no niin kuin kuulemma vanha viisaus, että ihmisten on helpompi kuvitella maailmanloppu kuin kapitalismin loppu, niin kuin tavallaan kuvaa sitä niin kuin, että meillä on tosi voimakkaat käsitykset siitä, että minkälainen ihmissivilisaatio on mahdollinen. Ja musta todellisuudessa ei me tiedetä, mikä on mahdollista, koska me ei tiedetä, miten paljon me ollaan meidän tämänhetkisten tarinoiden pauloissa. Ja siksi olisi tärkeää jotenkin, että me saataisiin ajateltua niin kuin moninäkökulmaisesti ja aktiivisesti pyrittäisiin niin kuin löytää just niitä tarinoita, jotka haastaa rakentavalla tavalla meidän, sekä meidän tarinoita että meidän tapaa niin kuin muodostaa tarinoita maailmasta. Eli se... Ymmärsinkö oikein, että se kartasto, mitä puhut ja mihin viittaat, että se on se meidän tämänhetkinen niin kuin olemisen ja ajattelun ja tuntemisen kartasto, mihin me niin kuin helposti mennään, että se niin kuin koko ajan sitä samaa luuppia, koko ajan sitä samaa kartastoa siellä toistaa. Niin, se on tavallaan jotain, niin kuin, joka määrittää sitä, että mihin asioihin me kiinnitetään huomiota elämässä, minkälaisia mahdollisuuksia me nähdään. Niin kuin helposti ymmärrettävä esimerkki on just masennus. Et masentuneen ihmisen tyypillisesti on tosi vaikea nähdä niin kuin muita muunlaisia ratoja kuin silleen, niitä ratoja, joille hän on, jotka on niin kuin hänelle tavallaan iskostunut. Että masennuksesta niin kuin pois astumistahan kuvataan usein silleen, että yhtäkkiä alkoikin tajumaan, että se, ikään kuin se kehystys, joka oli itselle muodostunut, niin ei ollutkaan ainoa mahdollisuus. Että se yhtäkkiä niin kuin hahmotit, että nimenomaan niin kuin sille, että se todellisuus myös niin kuin henkilökohtaisella tasolla niin oli niin kuin moniulotteisempi kuin se kartasto, jonka sä olet muodostanut siitä todellisuudesta. Että se tarina, jossa sä niin kuin päädyt esimerkiksi kertoa, että ei kannata yrittää, kun ei kuitenkaan onnistu, ei kannata luottaa ihmisiin, kun ne kuitenkin pettää, kaikki tällainen, niin se on, niin kuin tosi, siis se on todella ymmärrettävää, että jos ihmisellä on muodostunut tällainen kartasto, niin sillä on todella hyviä syitä, mitkä on johtanut siihen. Että se ei ole mitenkään niin kuin helppoa nähdä sen ulkopuolelle, ja mä en niin kuin halua mitenkään väheksyä sitä, mutta silloin kun niin tapahtuu, että joku astuu sen ulkopuolelle, niin tyypillisesti siinä tapahtuu joku semmoinen niin kuin perspektiivimuutos. Ja tästä on niin kuin mun nähdäkseni kyse myös niin kuin laajemmilla kollektiivisilla tasoilla, että se, että tässä tilanteessa jokin asia näyttäytyy mahdollisena niin, tai mahdottomana, niin ei ole mikään totuus siitä, että mikä on mahdollista. Kyllä.
Ja sä puhuit tuossa, että meditaatio on yksi tapa päästä siitä omasta kartastosta, ottaa vähän etäisyyttä. Mitä muita tapoja sulla nousee mieleen, että miten me saadaan etäisyyttä omaan kartastoon? Kyllä toinen, mitä mä tuossa kuvailinkin, oli myös se niinku semmoinen niinku yhdessä ajatteleminen siten, että ihmiset haastaa toistensa näkemyksiä. Sitten tyypillisesti niinku merkittävät elämänmuutokset, että se, että jollain ihmisellä parisuhde päättyy, läheinen kuolee, lapsi syntyy, maa ajautuu sotaan, tulee talouskriisi, tulee koronakriisi. Kaikki nämä on sellaisia juttuja, jotka ravistelee meitä pohjamutia myöten. Joskus hyvä elokuva voi tehdä sen, joku tuollainen esteettinen elämys tai rakastuminen. Kaikki nämä on semmoisia, jotka niin kuin ravistelee meidän arvopalettia. Sitten tyypillisesti niin kuin tällaiset mystistyyppiset kokemukset, joita niin kuin voisi ehkä kiteyttää silleen, että mystisessä kokemuksessa ihminen saa niin kuin syvän kokemuksen siitä, että maailma on jotain muutakin kuin hän yksin erillisenä yksilönä. Eli siihen tyypillisesti liittyy kokemus siitä, että ollaan osa jotain suurempaa elävää kokonaisuutta. Ja tämä ilmenee niin kuin esimerkiksi uskoontulokokemuksissa tai psykedeelien kautta. Että tässä on kaksi semmoista niin kuin hyvin tyypillistä tilannetta, missä tollaisia kokemuksia syntyy. Jos miettii sitä, että niin kuin just, no toi kun mä sanoin, että psykedeelikokemukset, niin psykedeelithän tuottaa tosi laajan kirjon erilaisia kokemuksia. Jos tämä on siis jollekin kuulijalle epäselvää, että mistä puhutaan, niin esimerkiksi niin kuin LSD ja psilosybiinin ja ajahuaskan kaltaiset yhdisteet ja koktailit. Eli niin kuin tietty kategoria niin kuin mieleen vaikuttavia substansseja, niin psykedeeleistä on niin kuin sanottava se, että pitkän linjan pitkän uran psykedeelien parissa tehnyt psykiatri Stanislav Grof on kuvannut, niin kuin, että psykedeelit on tällaisia niin kuin ei-spesifisiä voimistimia, eli ei-spesifinen tarkoittaa tässä sitä, että ne voi niin kuin ikään kuin voimistaa mitä tahansa olemassaolon puolta, että voi tulla voimakkaampia aistielämyksiä, voi tulla tosi voimakkaita tunne-elämyksiä, mikä tahansa tunne, niin kuin rakkauden tunne tai kauhun tunne tai epätoivon tunne tai tyhjyyden tunne saattaa voimistua tai se saattaa olla semmoinen niin kuin suurennuslasi, että sä päädyt katsoa jotain sun vaikka traumaattista lapsuuden kokemusta tosi lähietäisyydeltä. Että niin kuin tällaiset mystistyyppiset kokemukset on niin kuin yksi elementti, ja noikin mitä mä kuvailin, niin nekin voi olla semmoisia niin kuin kartastoa ravistelevia kokemuksia. Mutta jos mä otan niin kuin askeleen taaksepäin, kun mä oon antanut tämän tiiviin niin kuin kuvauksen siitä, että mistä psykedeeleissä on kyse, niin sitten jos puhutaan nimenomaan näistä mystistyyppisistä kokemuksista, niin uskoontulokokemukset ja psykedeelikokemukset kuulostaa tuossa mielessä tosi samanlaisilta. Ihmiset kuvailee usein, että ne on ottanut jonkun tosi syvän pohjakosketuksen, tai sitten vaihtoehtoisesti niin, että ne on jossain todella hurmioituneessa tilassa, mutta se niin kuin yhteinen elementti siinä on se, että on päätynyt niin kuin siihen syvän elämykseen siitä, että mun tarina on vaan osa jotain suurempaa tarinaa, että mun elämä on jonkun niin kuin suuremman voiman käsissä, ja tämän ei tarvitse tarkoittaa mitään niin kuin uskonnollisesti vakaumuksellista tarinaa. Se voi olla sitä, mutta mun nähdäkseni siitä on mahdollista puhua silleen, että se sisältää sekä niin kuin vakaumukselliset että ei-vakaumukselliset näkemykset tai tavat jäsentää. Että se niin kuin jonkun suuremman käsissä oleminen niin voi olla ihan semmoinen niin kuin ikään kuin biologisen ja ekologisen faktan toteaminen, että niin kuin biologisena olentona ihminen on osa laajempaa elinympäristöä, laajempaa systeemistä kokonaisuutta, niin kuin, jossa niin kuin, joka on niin kuin ikään kuin materiaan ja energian virtauksia, että niin kuin erilaiset alkuaineet niin kuin virtaa elämän muodosta toiseen, ja nyt tällä hetkellä ne on, niin kuin muodostaa tämän mun ihmiskehomielikokonaisuuden. Että siinä ei tavallaan tarvitse olla mitään semmoista niin kuin perinteisessä mielessä spirituaaliseksi määriteltyä, vaikka se usein siis koetaan niin kuin sellaisella tavalla, että tämä on niin kuin jotenkin henkisesti tosi ylevöittävää. Ja vastaavasti niin kuin uskonnolliset ihmiset kuvailee sitä sillä tavalla, että niin kuin sain kosketuksen niin kuin Jumalaan, tai Jumala osoitti mulle armonsa tai jotain tällaista, että yhtäkkiä näinkin
kaikki ne tavat, joilla mun joilla mä olin menneessä elämässä niin kuin kulkenut harhaan tai toiminut väärin. Ja yhtäkkiä mulla on joku syvä niin kuin moraalinen, esteettinen, arvomaailmaa ravisteleva kokemus, joka niin kuin asettaa mulle ikään kuin uuden semmoisen johtotähden tai kompassin, jonka, niin kuin, joka osoittaa sen, että miten mun kuuluu elää tässä maailmassa. Ja niin kuin, että kummatkin näistä, tai että tapahtuu se, niin kuin, noita mystisiä kokemuksia voi tapahtua niin kuin myös esimerkiksi niin kuin voimakkaiden, tai että voimakkaat luontokokemukset voi olla sellaisia, joissa niin kuin se, usein niihin liittyy se, että ihminen tuntee oman pienuutensa ja tuntee olevansa kosketuksissa johonkin sellaisiin voimiin, jotka on niin kuin ihmisen maailmaa suurempia. Ja jälleen kerran, niin kuin, jos tämä kuulostaa niin kuin jonkun korvaan jotenkin semmoiselta maailmaa syleilevän abstraktilta, niin kuin palautan tässä mieleen sen, että me ollaan osa niin kuin ihan fysikaalisena ilmiönä niin kuin universumia, ja me ollaan osa niin kuin biologisena ilmiönä niin kuin elämän useampi miljoona vuotista tai useampi miljardivuotista prosessia tällä planeetalla. Ja noin niin kuin elämykset, ikään kuin, niissä ei ole niin kuin välttämättä faktuaalisesti aina mitään uutta, mutta se niin kuin iskostaa jotenkin syvälle sen, että ihminen tuntee niin kuin koko olemuksensa perustuksia myöten niin kuin tämän todeksi, että me ollaan osa tällaista. Ja just niin kuin, mulla itselläni ehkä toi kiinnostus näihin ilmiöihin niin kuin lähti sen kautta, että mä kiinnostun joskus psykedeeleistä, ja mulla oli omia psykedeelikokemuksia, jotka niin kuin ravisteli tosi paljon ja myös tuotti semmoisen tietynlaisen kuherruskuukauden, että jossain kohtaa elämää niin kuin piti tätä juttua niin kuin ihan mega tärkeänä, ja sitten siihen liittyy myös semmoinen niin kuin turhautuminen siihen, että tämä on niin kuin kuitenkin tabuasia meidän yhteiskunnassa. Ja niin kuin ja siitä asiasta kiinnostuminen on niin kuin tosi leimaavaa, mutta sitten niin kuin myöhemmin on alkanut näkee erilaisia puolia siitä, että esimerkiksi että nämä kokemukset on niin kuin yksi ilmenemismuoto paljon laajemmasta inhimillisestä niin kuin kokemuksen muodosta, että mä uskon, että nämä mystistyyppiset kokemukset on jotain, joka on niin kuin sisäänrakennettuna meidän niin kuin biologiaan ja meidän niin kuin hermostoon. Että ne on jotain niin kuin tosi luonnollista, ja vaikka se kokemus sisältö usein on niin kuin sanoin kuvaamatonta, niin että se on jotain, jota pystytään kuitenkin myös ymmärtämään systemaattisesti. Ja just esimerkiksi se, että on paljastunut se, että itse kun on perehtynyt tähän aihepiiriin, niin on nähnyt, että miten monissa eri konteksteissa nuo kokemukset niin kuin ikään kuin paljastuu tai tapahtuu ihmisille. Se on ollut jännä juttu myös siinä, että se on vaikuttanut mulla tosi paljon siihen, että kun mä oon niin kuin kuvannut, että mä oon ollut semmoinen niin kuin militantti ateisti tai antiteisti joskus teini-ikäisenä, että mä oon ollut tosi niin kuin voimakkaan uskontovastainen ja tosi usein päädyin silleen tuputtamaan niin kuin mun näkemyksiä uskonnollisille ihmisille, niin kuin, joita mä kritisoin siitä, että he tuputtaa uskonnollisia näkemyksiä. Tämä on ollut loistava prosessi niin kuin tajuta se, että itse asiassa juuri kukaan niistä ihmisistä, niin kuin, no ehkä jotkut, niin kuin, jotkut katusaarnaajat on ollut niin kuin fanaattisia, mutta suurin osa uskonnollisista ihmisistä, joita olen tavannut mun elämässä, on ollut niin kuin sillä lailla, että en ole tehnyt niin kuin mitään isoa juttua siitä omasta uskonnostaan, eikä ole yrittänyt pakottaa niin kuin mua siihen. Mutta että se, että no mä en nyt halua niin kuin tehdä tässä väitettä, että ton tyyppiset kokemukset olisi ainoa asia, mistä uskonnossa on kyse, koska uskonto on tosi paljon laajempi niin kuin ilmiö, jossa on kyse esimerkiksi niin kuin myös, niin kuin aiemmin viitattiin just siihen, että se on niin kuin ihmisiä yhteen tuova joku niin kuin kartastokokonaisuus, ja se on niin kuin, esimerkiksi kirkko tarjoaa tässä maailmassa yhden harvoista, ja tarkoitan kirkolla tässä nyt niin kuin en yhteen uskontoon rajoittuen, vaan niin kuin temppelit ja moskeijat ja niin kuin et cetera, niin tarjoaa yhden semmoisen paikan tässä maailmassa, johon ihminen ainakin osassa näistä paikoista voi mennä ilman, että hänelle yritetään myydä mitään, ilman, että häntä velvoitetaan ostamaan mitään, silleen, että paikalla on ihmisiä, jotka voi olla aidosti niin kuin kiinnostuneita hänen jostain syvimmän tason hyvinvoinnistaan. Että uskonto on niin kuin tosi paljon kaikenlaista. Uskonto on myös niin kuin erinomainen menetelmä niin kuin aivopestä ihmisiä niin kuin nousemaan aseisiin toisiaan vastaan, ja että en halua niin kuin purkaa sitä pois mihinkään näkökulmaan, mutta että mulle toi on tuonut toi tavallaan niin kuin ymmärrys siitä, että miten tuollaiset niin kuin uskontulo ja mystistyyppiset kokemukset on niin kuin samantyyppisiä monella tavalla. En väitä, että ne on täysin identtisiä, mutta että se on antanut mulle tosi paljon tilaa niin kuin
päästää katkeruudesta uskovaisia ihmisiä kohtaan ja ihmisiä kohtaan, jotka ylipäänsä on minkä tahansa niin kuin, vaikka jonkun ideologian tuottamassa hurmiossa. Et jos mä mietin niin kuin jotain niin kuin ISIS-taistelijoita tai uusnatseja, niin kuin mun on helppo nähdä, että miten samanlaisia ne on monessa mielessä ja miten niin kuin niillä voi olla hyvin samantyyppisiä semmoisia niin kuin inhimillisiä, psykologisia, vaikuttavia voimia, jotka johtaa ne niin kuin ajattelee, että niin kuin aggressiivinen väkivaltaisuus on niin kuin se ratkaisu niihin ongelmiin, joihin he elämänsä kanssa päätyy. Ja että toi niin kuin noiden juttujen, en siis väitä tässä myöskään, että läheskään kaikilla niin kuin näihin ryhmiin kuuluvilla ihmisillä olisi mitään tuollaista niin kuin hurmiollista kokemusta. Sekin on paljon monimuotoisempi kokemus, mutta tai monimuotoisempi ilmiö, mutta että väitän, että että siellä on niin kuin monesti taustalla sellaisia niin kuin tavallaan universaali inhimillisiä niin kuin psykologisia ja sosiaalisia ajavia voimia, jotka niin kuin tai niin kuin mä oon kuvailu esimerkiksi sitä, että miten mun näkemys niin kuin kristittyjä ihmisiä kohtaan on muuttunut, on, että kun mä oon niin kuin keskittynyt siinä vaiheessa, kun mä oon ollut semmoinen niin kuin kiihkoateisti, niin mä oon keskittynyt vaan siihen, että mitkä jutut ei niin kuin faktuaalisesti pidä vettä niissä tarinoissa. Ja mun mielestä se on niin kuin hyvä keskustelu käytäväksi, ja mä niin kuin pidän arvossa ihmisiä, jotka tekee sitä, että ne ei päästä helpolla niin kuin ihmisiä, jotka esimerkiksi yrittää tehdä politiikkaa perustuen johonkin niin kuin uskonnollisiin dogmiin. Mutta niin kuin mä oon kuvannut niin, että mulla on tullut jossain vaiheessa semmoinen havahtuminen siihen, että kaikki niin kuin kristityt tai kaikki muslimit tai kaikki mitä ikinä ei olekaan idiootteja. Niin kuin vaan sen takia, että ne on ottanut niin kuin maailman jäsentämiskehikokseen jonkun niin kuin jutun, johon mä en pysty uskoa. Et se on ollut niin kuin tosi iso oivallus, että mun tarina siitä, että mitä kaikkea uskonto tarjoaa, on ollut aivan liian kapea. Mä en ole sen kautta voinut ymmärtää, että minkä takia ihmiset päätyy sen äärelle. Että se ei puhuttele mua, niin, kuin, niin mä ajattelen, että mä tiedän siitä kaiken, mitä siitä tulee tietää. Ja sen kautta, niin kuin, kun on pohtinut moninäkökulmaisemmin sitä, niin on niin kuin tajunnut sen, että oikeasti se tarjoaa monia sellaisia juttuja, joita mäkin pidän hyvänä omassa elämässäni, niin monille ihmisille siten, että ne ihmiset ei ole kokenut vastaavaa niin kuin mitään muuta kautta. Että jos miettii, että minkälaisessa maailmassa me eletään, jossa niin kuin monet ihmiset kärsii syvästä arvotyhjiöstä, kärsii siitä, että ei oikeasti tiedä, että mikä on tässä elämässä merkitystä, mikä olisi mielekästä, niin mun mielestä se on niin kuin mikään ihme, että jos niin kuin tavallaan mä nyt kärjistän tässä, mutta jos niin kuin pistetään vastakkain, niin kuin että tiedätkö, löydät sä Allahin vai löydät sä konsumerismin. Että sun niin kuin identiteetti tulee niin kuin joko tuollaisen niin kuin pitkän uskonnollisen perinteen kautta, jossa on tarjolla yhteisöllisyyttä, tai sitten sä löydät sen, niin kuin sen kautta, että sä oot kuluttaja, joka ostaa tuotteita. Ja niin kuin, eihän kukaan, tai tavallaan, että kuka nyt oikeasti uskoo siihen, että ne tuotteet tuovat onnellisuutta, mutta käytännössä se niin kuin on kuitenkin semmoinen arvokompassi. Meidän maailmassa on paljon semmoisia mekanismeja, jotka niin kuin pyrkii maksimoimaan sen, että ihmiset kuluttaa ja ruokkii sitä koneistoa, joka tuottaa sitä kulutusta. Niin mun mielestä on niin kuin tosi ymmärrettävää, että ihmiset niin kuin päätyy omaksuu ennemmin jonkun muun kuin sen. Siis niin mä tässä nyt toistan, niin kuin, että mä karkeistan ja kärjistän, että tuota voisi niin kuin tämä on niin kuin yli yksinkertaistus, mutta mun mielestä tässä ollaan niin kuin tosi tärkeiden juttujen kanssa tekemisissä. Ja mä oon miettinyt tätä samaa. Mulla tulee nyt ihan helvetin pitkiä puheenvuoroja, toivottavasti sä kestät sitten, jos on tarpeen. Niin mä oon miettinyt esimerkiksi sitä, että kun vaikka niin kuin omaan ystäväpiiriin lukeutuu esimerkiksi kaikkiin semmoisiin, niin kuin, tai siis lukeutuu tosi laidasta laitaan erilaista porukkaa, mutta muun muassa semmoisia, niin kuin jos nyt käytän tällaista niin kuin stereotypisointia ja typistystä, niin semmoisia tosi valtavirta vastaisia hippejä, jotka on esimerkiksi, just aiemmin viitattiin tuohon rokotukseen, niin että on tosi rokotusvastaisia, on tosi tiedevastaisia, on tosi valtavirta mediamastaisia. On omaksunut monia semmoisia ajattelutapoja, jotka mun mielestä niin kuin mulle näyttäytyy niin kuin älyllisesti kestämättömiltä tai epäkoherenteilta. Mutta sitten samanaikaisesti mä saatan esimerkiksi havainnoida, että tällaiset ihmiset, joiden kimppuun esimerkiksi jossain nettikeskustelufoorumilla hyökätään silleen, että vittu näin rokota, että ne ei niin kuin välitä niin kuin joko niin kuin omien lastensa terveydestä tai ei välitä niin kuin muiden ihmisten hyvinvoinnista, koska rokotuksissa keskeinen argumentti on tietysti se niin kuin
niin kuin rokotusten ryhmäsuojaavuus. Mutta mä niin kuin olen havainnut, että monet tällaisista ihmisistä esimerkiksi saattaa olla äärimmäisen hyviä vanhempia siinä mielessä, että miten ne on vaikka läsnä niiden lasten elämässä, miten paljon ne tekee asioita niiden lasten kanssa, miten ne niin kuin vuorovaikuttaa tosi terveillä ja hyvillä tavoilla. Mä en siis vedättäisi mitään semmoista niin kuin, yhtäläisyysviivaa sen välille, että rokotevastaiset ihmiset olisivat tällaisia tai niin kuin extreme hippit ihmiset olisivat tällaisia, vaan mä niin kuin totean vaan, että tällaisia ilmiöitä on niin kuin havaittavissa, että joku ihminen, joka toimii jostain näkökulmasta katsottuna tosi moraalittomalla tavalla, niin saattaakin toisesta näkökulmasta katsottuna toimia tosi moraalisella tavalla. Ja se ei ole niin kuin itsestäänselvää. Ja just, että vaikka mä niin kuin itse esimerkiksi olen, tai vaikka suhtaudun moniin niin kuin hippiskenen ilmenemismuotoihin, niin kuin olkoonkin, että mä myös niin kuin, siellä on paljon, mitä mä rakastan ja niin kuin tunnen omakseni, mutta mä suhtaudun tosi kriittisesti ja kyseenalaistavasti moniin siellä ilmeneviin ilmiöihin, mutta samanaikaisesti mä pystyn näkemään sen, että miksi moni ihminen ei esimerkiksi halua omaksua vaikka samalla tavalla jotain semmoista niin kuin tieteellis-rationalistista maailmankuvaa, jollaista mä pidän mielekkäänä, minkä takia se ei halua omaksua just sitä vaikka niin kuin konsumeristista niin kuin tapaa olla maailmassa, jossa sä käyt duunissa ja kulutat, vaan valitsee mieluummin jonkun tollaisen, että tavallaan se, että miksi joku ihminen päätyy jonkun mulle käsittämättömältä näyttävän niin kuin maailmankartan kautta eläväksi, niin se on aika usein ymmärrettävissä, jos niin kuin kuuntelee sitä ihmistä ja pyrkii aidosti ymmärtämään, että mitä asioita tämä ihminen pitää tärkeänä. Mahtavaa. Täytyy sanoa, että tässä jutustelussa on aika lailla varmaan kaikki tämän hetken tabut nyt käsitelty jossain vaiheessa, ainakin sana heitelty sinne ilmaan, mutta mä palaan niistä yhteen, koska toi oli, ja mulle jäi kiinnostaa, sä kuitenkin tunnet tuota psykedeelimaailmaa ja se ennen kaikkea tutkimuksiakin, että mitä siitä on tehnyt, niin mulle jotenkin jäi kiinnostaa se, kun sä puhuit noista tunteista, niin mä en tiedä, osaanko mä pukea tätä kysymystä, mutta koita saada kiinni tästä, mitä mä hain. Et nyt jos kuvitellaan, että ihminen ottaa jotain psykedeeliä, että triggereikö se sen tunteen, mikä siellä on jollain tavalla käsittelemättä, vai tuleeko se ihan tavallaan niinku random lottona sieltä, että no pistetäänpä sitten lapsuuden trauma tuohon. Niinku, onko sulla tähän mitään näkemystä? Joo. Väite siitä, että jonkin asian herättämä tunne oli esimerkiksi niin kuin vaan joku piilotettu tunne, joka oli vaan jäänyt käsittelemättä, niin on siinä mielessä hankala, että sitä on mahdoton todistaa vääräksi. Eli tämä on vähän sama, mitä voi ymmärtää vaikka sen kautta, kun puhutaan siitä, että tuottaako kannabiksen käyttö mielenterveysongelmia. Ja usein kuulee tähän vastattavan erityisesti sellaisten ihmisten toimesta, jotka pitää kannabiksesta, mutta myös muiden toimesta. Niin vastaus on, että ei, mutta se voi laukaista piileviä mielenterveysongelmia. Piilevä mielenterveysongelmahan on määritelmällisesti sellainen mielenterveysongelma, jonka olemassaolosta ei olla vielä tietoisia. Mistä me tiedetään ikinä, kun joku mielenterveysongelma niin kuin laukeaa, että niin kuin, oliko se nyt piilevä vai ei piilevä mielenterveysongelma. Tietenkin todellisuudessa niin kuin mielenterveysongelmat puhkeaa aina, niin kuin, tai lähes aina ainakin, moninaisten tekijöiden vyyhdistä, että vaikka nyt jos miettii tuota kannabiksen, niin mun mielestä ihan sama juttu pätee psykedeeleihinkin, että on niin kuin ilmeistä, että niillä on niin kuin potentiaali tuottaa, niin kuin, tai että jotkut ihmiset on erityisen herkkiä vaikka niin kuin jollekin kielteisille reaktioille ja jotkut erityisen herkkiä myönteisille reaktioille, mutta että siinä on aina kyse myös niin kuin puitteista, jossa se tapahtuu. Mutta jos mä palaan tuohon sun kysymykseen siitä, että oliko ne tunteet siellä jo valmiiksi, niin mun käsitys, aika selkeä käsitys oikeastaan sekä niin kuin omien kokemusten että kaiken, niin kuin, mitä on kuunnellut muiden ihmisten kuvauksia ja mitä on lukenut niin kuin tutkimuskirjallisuutta ja kuunnellut aihetta koskevia luentoja ja näin poispäin, niin on se, että kummatkin kokemussisällöt on täysin mahdollisia, että on mahdollista kokea jotain niin kuin täysin tyhjästä tulevaa paranoiaa, on mahdollista kokea niin kuin paranoiaa, jolle on perusteet, on mahdollista
tai siis kun musta vaikuttaa siltä, että noi psykedelit, ne on niin kuin jänniä, ne on semmoisia niin kuin jokerikortteja sillä, että ne voi tuottaa niin kuin ihan minkä tahansa laisia kokemuksia, vaikkakin sen kokemuksen luonnetta pystytään selvästi ohjaamaan niin kuin puitteilla. Ja sen takia esimerkiksi näissä, kun tutkitaan nyt tällä hetkellä esimerkiksi psilosybiinin hyödyntämistä niin kuin psykoterapian työkaluna masennuksesta ja riippuvuuksista kärsiville ihmisille, niin kuin siinä on tarkkaan mietitty ja valmisteltu se kokemus, ja siinä on osaavia, niin kuin asiantuntevia ihmisiä paikalla tukemassa siinä kokemuksessa, niin silloin on paljon todennäköisempää, että ne kokemussisällöt tulee palvelemaan sitä, mitä siinä ollaan tekemässä. Että tavallaan jotenkin, niin kuin, että mitä satunnaisemmassa tilanteessa psykedeelejä käytetään, niin sitä satunnaisempia ne niin kuin seuraamukset myös on sekä niin kuin sen akuutin kokemuksen aikana että myös pitkäaikais niin kuin vaikutuksilta, koska psykedeelien yksi tyypillinen vaikutus on se, että ne jollain tavalla muuttaa sitä niin kuin ihmisen kokemuksen suuntaa. Että kiteytetysti niin kuin yksi keskeisiä tämänhetkisiä niin kuin tieteellisiä kuvauksia siitä, että mitä psykedeelit näyttää tekevän. Jos joku haluaa perehtyä tarkemmin, niin Robin Carhart-Harris-niminen brittitutkija on niin kuin käsitellyt tätä niin, että psykedeelit näyttää niin kuin löystävän iskostuneita ajattelu- ja käyttäytymistottumuksia sillä seurauksella, että niitä voidaan niin kuin ohjata toisenlaiseen suuntaan. Tämä on myös sanottavissa niin, että psykedeelit lisää suggestioalttiutta. Mutta niin kuin on ilmeistä, että psykedeelien vaikutuksen alasena on mahdollista päätyä käsittelemään jotain ihan niin kuin ehdottomasti omassa elämässä todellisia olevia tapahtuneita traumaattisia kokemuksia, ja sen takia niitä myös niin kuin tutkitaan tähän tarkoitukseen. Ja usein sellaisella tavalla, että ihmiset kuvailee vähän niin kuin riippuen siitä, että mistä psykedeelistä puhutaan, että jos puhutaan niin kuin, tai että psilosybiini esimerkiksi tyypillisesti tuottaa niin kuin ehkä erityisen niin kuin semmoisia, että ne voi olla tosi rankkoja ne elämykset, että sen oman traumansa saattaa läpikäydä sillä tavalla, että sen koko voima niin kuin iskeytyy uudelleen sun läpi. Ja tässä on helppo ymmärtää, että jos vaikeasti traumatisoitunut ihminen kokee tällaisen kokemuksen jossain tosi kaoottisessa ympäristössä, niin se voi olla uudelleen traumatisoivaa. Mä huomasin, että mun ääni narisee. Se tuntuu ärsyttävältä. Tuntuu jotenkin, että täytyy... Mä oon nyt jotenkin niin liekeissä tämän niin kuin sanasisällön tuomisen kanssa, että musta tuntuu, että mä en ole aivan täysin kehollisesti maadottuneena. Vaihoin siksi asentoa, että saisi vähän enemmän tällaista maadottuneisuutta, mutta niin sitten taas esimerkiksi niin kuin joku MDMA-avusteinen psykoterapia, niin siitä monet niin kuin kuvailee sitä niin, että vaikka se joku traumaattinen kokemus, niin sitä on pystynyt käsittelemään ikään kuin sen oman välittömän tunne-elämyksen ulkopuolelta. Eli on pystynyt ikään kuin sellaisenaan, enemmän sellaisena. Totta kai siis kun puhutaan muistoista, niin ne on aina jollain tavalla niin kuin meidän omia luomuksia, eikä se itse asia sellaisena kuin se tapahtui. Mutta monet kuvailee sitä niin, että pystyy käsittelemään sitä omaa surua ja sitä omaa rikkimenemistä sellaisella tavalla, että se välitön niin kuin pelko tai ahdistus ei iske päälle. Ja niin kuin aivojen tasolla se, mitä tiedetään, niin on, että yksi merkittävä niin kuin mekanismi, mikä tämän tuottaa, on se, että MDMA vaimentaa mantelitumakkeen toimintaa, joka vastaa merkittävissä määrin meidän pelkoreaktioista. Mielenkiintoisesti taas niin kuin mun mielikuvan mukaan niin kuin psilosybiini ja LSD muun muassa niin kuin voimistaa mantelitumakkeen niin kuin toimintaa, jolloin se mekanismi sit on usein ehkä enemmän se, että nyt mennään niin kuin helvetin läpi, niin kuin, että mennään tosi voimakkaiden, intensiivisten tunnekokemusten läpi. Mutta niin sitten tässä, niin kuin, että ne voi palauttaa käsiteltäväksi niitä todellisia traumoja, niin musta näyttää myös ilmeiseltä, että voi syntyä tällaisia valemuistokokemuksia, jotka niin kuin muutenkin tunnetaan psykoterapian kentällä ja on ollut niin kuin paljon semmoista, mikä on suomeksi controversy, mutta siitä niin kuin terapeuteista, jotka on ikään kuin ehkä itsestä tajuamatta, niin syöttänyt tietynlaisia narratiiveja niin kuin potilailleen, ja potilaat on päätynyt uskoon ja pitää niitä tosina, niin musta on myös ilmeistä, että psykedeelit voi tuottaa sellaisia kokemuksia, ja tässä niin kuin mun mielestä mielenkiintoista on se, että silloin kun on epäselvyyttä siitä, että onko tämä tapahtunut vai ei, niin musta niin kuin rakentavin näkemys tai lähestymistapa, sikäli kun ei ole mahdollisuutta saada tietää sitä, että tapahtuuko se oikeasti vai ei. Just tämä brittitutkimusryhmä, niin heillä oli yksi tällainen
psilosybiini masennustutkimuksessa ollut, mukana ollut potilas, joka, jolla palautui mieleen joku muisto siitä, että muistaakseni se oli jotenkin niin, että hänen vanhemmistaan yksi oli tehnyt toiselle väkivaltaa. Ja hän ei ollut yhtään varma siitä, että tapahtuiko tämä vai eikö tämä tapahtunut. Ja se jäi häntä vaivaamaan tämän, tämän tutkimusprosessin jälkeen, tai ainakin sen niin kuin psilosybiini psykoterapiasession jälkeen. Ja se, miten tämä sitten käsiteltiin, oli, että hänen kanssaan sovittiin 10 lisä tällaista integraatiosessiota, jossa nämä terapeutit auttoi tutkimaan sitä hänen esille noussutta muistoaan ja tutkimaan sitä, että minkälaisia reaktioita ne niin kuin herättää ja myös niin kuin tulee sinuiksi sen kanssa. Vähän niin kuin tavallaan kysymys silleen, että mikäli sä et saa tietää, että pitikö tämä paikkansa vai ei, niin mitä sä niin kuin voit ammentaa tästä, että miten sä aiot elää tästä eteenpäin tämän kanssa, kun tällainen muisto nyt tuli esiin. Että sitä niin kuin totuutta ei välttämättä ole tiedettävissä. Ja mun mielestä tämä on niin kuin yleisesti ottaen hyvä suhtautumistapa niin kuin muutenkin elämässä tapahtuviin asioihin, että kun sille tapahtuneelle ei voi mitään, niin miten me voidaan meidän omalla suhtautumisella niin kuin muuttaa sitä, että miten se ohjaa meidän suuntaa, minkälaisen, kun puhutaan just tuosta niin kuin integraatiosta, niin integraatio on mun mielestä yleisesti siis minkä tahansa voimakkaan kokemuksen jälkeen, joita mä aiemmin luettelin, nämä niin kuin onnettomuus ja avioero ja rakastuminen ja kaikki, niin integraatio on niin kuin sitä, että pyritään, ollaan tekemisissä sen kanssa, että miten tämä koettu asia vaikutuksineen niin kuin iskostuu tai niveltyy osaksi mun jokapäiväistä elämää. Että minkälaista tarinaa mä punon nyt, kun tämä asia on tullut osaksi mun elämää. Et mun aiempi tarina sai yhtäkkiä jonkun uuden elementin, jonka vaikutusten kanssa mun on kuljettava. Että et tavallaan niin kuin, kun mun äiti kuoli, kun mä olin 11-vuotias, mistähän toi 9 tuli, niin se on ollut mun elämän yksittäisiä ehdottomasti vaikuttavimpia tapahtumia ja sen integroiminen on niin kuin jatkuu edelleen ja jatkuu varmaan mun loppuelämäni tietyllä tavalla, että se on voimakkaasti ravisteleva kokemus, joka niin kuin muutti tosi monia mun elämän ulottuvuuksia sellaisilla tavoilla, joista mä en välttämättä kaikista tule edes koskaan tietoiseksi, koska mä oon elänyt vain tämän niin kuin yhden elämän, joka sisälsi ton tapahtuman. Mutta jälleen, jos mä palaan nyt siihen sun alkuperäiseen kysymykseen, niin psykedelit näyttää voivan tuottaa tosi laajan kirjon erilaisia kokemussisältöjä. Ja tässä on niin kuin niiden yksi potentiaali, koska ne saattaa tarjota just äärimmäisen voimakkaita jotain niin kuin helpotuksen tai armon kokemuksia tai jossain niin kuin valtavan syvässä eksistentiaalisessa pinteessä olemista ja siitä helpotuksen ja vapautumisen löytämistä, mutta sitten samanaikaisesti ne voi myös tuottaa niin kun harha-ajatuksia, ne saattaa edistää sitä, että ihminen, niin kun yksi tyyppi, joka on niin kun tutkinut tätä tavallaan niin kun ayahuaskan vaikutusten, joka on siis tällainen Amazonin alueella traditionaalisesti käytetty psykedeellinen seosjuoma, niin hän on seurannut paljon niin kun tähän liittyviä ilmiöitä ja sitten hän on kuvannut, niin kuin, että yksi semmoinen potentiaalisen haitallinen vaikutus on kokemukset, joista ihmiset tulee ulos ikään kuin sanoen, että ayahuasca told me to, eli niin kuin ayahuasca on käskenyt tekemään jotain tiettyä, ja tähän liittyy niin kuin usein sitten näissä niin kuin ayahuascaa käyttävissä perinteissä esimerkiksi niin kuin on voimakas ajatus siitä, että äiti ayahuasca on niin kuin tietoinen, autonominen olento, joka ohjaa ihmisiä, kun ayahuascaa juodaan. Ja niin kuin, ottamatta nyt mitenkään kantaa siihen, että onko näin, niin kuin kuitenkin tiedetään, että noi voi tuottaa myös niin kuin ihan ilmeisesti ja todistettavasti faktuaalisesti vääriä harha-ajatuksia. Siis esimerkiksi niin kuin jotain semmoisia paranoiden kuvitelmia, että ihmiset sun ympärillä juonii jotain sun päämenoksi. Tai kun sanon tuottaa, niin tässä nyt huomioitakoon se, että siinä on aina totta kai monia eri elementtejä, että miksi ihminen päätyy tietynlaiseen kokemukseen. Mutta että on ilmeistä, että ne voi tuottaa myös harhoja, ja sitten jos ihminen pystyy perustelemaan sen harhan sillä tavalla, että mä nyt niin kuin sain kosketuksen tällaiseen itseäni suurempaan voimaan, joka käski mun toimia tietyllä tavalla, niin, kuin, niin se voi olla haitallista. Usein se on vaan esimerkiksi, voi olla jälkeenpäin vähän noloa, että ihminen käy läpi semmoisen joku niin kuin Jeesus-kompleksi, vaiheen elämässä, jossa niin kuin
haluaa evankelisoida sitä jotain niin kuin syvää suurta rakkauden sanomaa, jonka on löytänyt, tai sitä, että kaikkien ihmisten pitäisi tajuta, että joku tietty juttu on nyt ratkaisu kaikkiin meidän ongelmiin, niin kuin usein vaikka sitten just se, että kaikkien pitää juoda ajahuaskaa tai mitä tahansa tällaista, mutta mä toivoisin, että sitä mukaan, kun meidän niin kuin tavallaan kulttuuri väkisinkin, koska tämä on niin kuin selvästi nouseva aihepiiri, että ihmisten kiinnostus tuohon lisääntyy ja ihmisten psykedelien käyttö lisääntyy. Se on Suomessakin niin kuin 10-kertaistunut tässä nyt 90-luvun alun jälkeen THL:n tilastojen mukaan, koskien nyt siis noita paria käytetyintä psykedelia, mutta anyway, niin että tämä on niin kuin enenevässä määrin semmoinen ilmiö, jonka kanssa valtavirtakulttuurikin tulee tekemisiin. Ja tietysti myös sen takia, että tällä hetkellä näyttää myös, että ne on niin kuin lupaavia mielenterveyden ja hyvinvoinnin eheytymisen apuvälineitä oikeanlaisissa konteksteissa, niin niistä varmasti tullaan puhumaan yhä enemmän, mutta sitten sen takia olisi tosi tärkeää, että olisi paljon enemmän ihmisiä, jotka niin kuin ymmärtää ja on perehtynyt tuohon aihepiiriin monesta näkökulmasta, ettei mennä semmoiseen niin kuin, toisaalta semmoiseen niin kuin vanhanmalliseen niin kuin demonisoivaan pelkästään, että onko tämä nyt hyvä vai huono, tämä on huono. Mutta ei sitten myöskään mennä siihen toiseen ääripäähän, että on pelkästään hyvä, vaan pohditaan sitä, että miten me niinku käsitellään näitä niinku haastavia työkaluja sellaisilla tavoilla, jotka niinku minimoisi sen, että tulee niinku inhimillistä kärsimystä ja maksimoisi sen, että ne tavallaan niinku valjastettaisiin palvelemaan sitä, että me voidaan elää hyvin. En halua niinku kiteyttää mihinkään yhteen. Että niillä olisi joku yksittäinen tavoite. Että esimerkiksi, niin kuin, että ei niiden ainoa käyttötarkoitus, niin kuin myönteinen käyttötarkoitus ole se, että ne on mielenterveys niin kuin häiriöiden hoitamisen apuvälineitä, sikäli kun nyt niin kuin karttuva tutkimusnäyttö tulee mahdollisesti niin kuin osoittamaan, että näin on. Että niin kuin ne voi olla kokemuksina itsessään niin kuin itseisarvoisesti arvokkaita siinä, missä mikä tahansa ihmisen koettavissa oleva asia, tai monet puhuu niistä niin kuin luovuuden työkaluina, ja sillä lailla, että mä en halua niin kuin padota sitä mihinkään tiettyyn yksittäiseen niin kuin tulkintaan, mutta sitten samanaikaisesti niin kuin psykedeeleistä innostuneiden ihmisten keskuudessa on helposti kans taipumusta niin kuin aliarvioida sitä, niin kuin, että mikä myös se tavallaan pimeä potentiaali siellä on. Joo. Se oli niin tyhjentävä, että mulla ei jäänyt mitään kysyttävää. jätetään se seuraavan keskustelun. Mutta mä vielä tähän loppuun voitaisiin ottaa se, että mitä ainakin itse kuulen, ainakin kuvittelen kuulevani, on se, että ja mikä on ainakin mun myös oma näkemys, ja sen takia varmasti sen kuulenkin sieltä, että se oma mieli, se on helposti se jumahtaa vähän tiettyihin kaavoihin, ja nyt siis tulin jo pois sieltä psykedeelimaailmasta, mutta yleensäkin siihen mielenmaailmaan, niin just silleen kaipaa jonkinlaisia uudelleen, en nyt sano, että kokonaan uudelleen asetuksia, mutta uudenlaisia fressejä tuulahduksia. Ainakin itselle just tulee sitten niin kuin ihan helposti luonnon kanssa, ja just niin kuin mitä säkin puhuit, että hyvin ihmisten kanssa, jotka oikeasti myös haastaa, mutta myös sitten ihan tietynlaisten kehollisten harjoituksien kautta, että sen takia esimerkiksi joka päivä teen erilaisia hengitysharjoituksia, koska ainakin hetkellisesti pääsee hyvin semmoiseen tyhjään tilaan, missä ei ole sitä luuppia päällä, niin ne on kyllä kokenut ihan valtavan tärkeäksi, että on semmoisia pieniä reset-nappeja, että ei tarvitse olla aina miettimässä heti ensimmäisenä sinne perun viidakkoa sitä ajohuaskan matkaa, niin kuin, vaan on oikeasti niin kuin noita meidän omassa lähimetsässäkin, enkä tarkoita nyt edes mitään sieniä, vaan just se, että kun menee sinne havainnoimaan, menee hengittämään, menee vaan olemaan, just niin kuin miten oleellista tässäkin ajassa on se, että jättää kaiken hetkeksi, että ei tee töitä, ei ota sitä puhelinta, ei kuuntele musiikkia, ei vie sitä kirjaa sinne, vaan ihan silleen, että ja mulla ainakin, kun on helposti semmoinen hyvin aktiivinen mieli, niin se kaipaa jonkun vahvan tekemiseen. Mulla se on yleensä sitten kylmä altistus, hengitys tai joku fyysinen tekeminen, että saa sitä omaa mieltä ainakin hetkellisesti edes taltutettua siinä tai hiljennettyä. Kyllä, ja tuossa just kun mä oon nyt tuonut paljon esiin sitä, että miten tärkeää on, että on haastamista, niin sitten taas sille vastapainoksi, niin on tosi tärkeää, että on myös sellaisia sosiaalisia tiloja ja tilanteita, jossa voi olla ihmisten kanssa ilman, että joku on koko ajan haastamassa. Juuri näin. Että,
että voidaan luottaa siihen, että nyt ollaan tekemässä niin kuin samaa asiaa, ollaan samalla puolella. Tai että se haastaminen ei ole niin kuin sellaista ajatusmaailmallista haastamista. Että se voi olla vaikka sitä, aloitin tuossa loppuvuodesta treenaa brassijujutsua, ja siinä on niin kuin mahtavaa haastamista, joka on kyllä älyllisesti haastavaa, mutta ei sellaiseen niin kuin, mihinkään niin kuin ajankohtaisiin asioihin liittyvää tai sellaista, vaan että se on niin kuin jotain muuta, ja se tuntuu mahtavalta kokea semmoista, niin kuin, koska siinä on myös luottamus tosi isossa osassa. Ja just toi, niin kuin, kun puhuit metsästä ja merestä, niin mä koen, että oikeastaan kumpaankin nyt tässä, kun me muutettiin tänne Helsingin Jollakseen viime vuoden lopussa. Me ollaan asuttu täällä Laajasalossa, jonka osa Jollassa on jo pidempään, mutta Jollassa on vielä niin kuin erityisesti rauhallisempi, niin mä oon tuntenut, että mulla on täällä syntynyt ihan uudenlainen suhde sekä metsään että mereen. Että just metsässä, mä niin kuin juoksen paljon polkujuoksua metsässä, ja siinä niin kuin tulee sen metsän moninaisuuden ja kirjon kanssa tekemisiin paljon. Ja mä oon huomannut sen, että vaikka mä oon tiennyt tosi pitkään, ja on mulla ollut suhde metsään pidempään, mutta mä huomaan vaan, että se on syventynyt sellaisella tavalla, joka niin kuin ei aukea millään muulla kuin sille, että on sen metsän kanssa. Ja se, niin kuin se niin kuin hyvä, mitä se on tuonut mun elämä, on jotain, mitä ei voi kuvailla sanallisesti, tai että voi siitä selittää, että minkälaisia juttuja se tekee, mutta se kokemus ei ole niin kuin missään muusta saatavilla kuin siitä, että on se kokemus, tai se kosketuksissa olo siihen, ja ihan sama siinä meressä, että meri on mun mielestä aina ollut ihan siisti juttu, mutta nyt kun mulla on ollut sillä, että mä oon käynyt meressä niin kuin vähintään joka toinen päivä, ja mä oon seurannut sitä merta ja sen niin kuin ikään kuin meren luonnetta sikäli, että minkälainen ilmiö tai voima se on, että miten se on niin kuin eri päivinä niin kuin, liittyen säätilaan ja siellä meressä kasvaviin asioihin ja kaikkeen, niin se niin kuin muuttaa muotoaan ja minkälaisilla tavoilla se pysyy samanlaisena. Ja se, niin kuin, että mulla muodostuu joku suhde siihen, että mä menen sinne mereen ja mä, niin kuin, se meri muuttaa mua kaltaisekseen. Ja niin kuin, tai jotenkin niin kuin, sille altistuminen on jotain muuta kuin joillekin muille asioille altistuminen elämässä. Ja se on niin hienoa, ja just niin kuin, että meressä on jännää se, että se tietää, että tämä sama meri jatkuu ympäri maailman. Ja sitten se on myös jännää, että mä tiedän etenkin niin kuin silloin, kun se ei ole lämmintä se vesi, niin että tämä on myös tappava voima. Että mä menen tänne ja se voimistaa mua, mutta jos mä jäisin tänne pitkäksi aikaa, niin multa saattaisi lähteä nirri. Niin se jotenkin on niin kuin hienoa, mitä se on niin kuin semmoinen, että se samaan aikaan niin kuin on vähän niin kuin mun mielestä luonto ylipäänsäkin, että luonnossa on elementtinsä, jotka on niin kuin syleileviä ja voimistavia ja kauniita ja jotenkin semmoisia. Luonnosta voi saada tosi syviä rakkauden kokemuksia ja sitten yhtäaikaisesti pitää paikkansa, että luonto on helvetin julma ja brutaali ja armoton. Ja, niin kuin, ja se on jotenkin ihanaa, että ei tarvitse valita, että joko tai. Eikä voi. Voi yrittää tehdä sitä illuusiota, mutta sit kyllä realiteetit siirtää aika vahvasti syrjään. Jep. Mitä ainakin itse olen aika monessa asiassa yrittänyt tehdäkin. Niin, maailma on, jos ajattelee sitä, niin kuin sanotaan, että totuus on tarua ihmeellisempää, niin jos tässä tarulla tarkoitetaan sitä tarinaa, joita me muodostetaan, niin todellisuus on, niin kuin ne tarut voi tarjota ihania kulmia, upeita, hyödyllisiä, kauniita kulmia, kammottavia kulmia, lamaannuttavia kulmia meidän todellisuuteen, mutta sitten se todellisuus kuitenkin on myös paljon kaikkea muuta kuin ne tarinat. Juuri näin. Haluan myös vielä antaa äänen hengittämiselle, koska kun sä toit sen esiin, niin hengittäminen on, se ei ole pelkästään väline, mutta se on muun muassa väline, joka auttaa niin monenlaisessa, tekee hyvää niin monenlaisessa paikassa ihmiselämässä. Todellakin. Ja tuohon vielä jotenkin vähän hassua tuntuu edes käyttää sanaa tasapaino, koska siitä tulee sitten helposti se fiilis, että se olisi 50-50, mutta heitän sen nyt kuitenkin, että noihin asioihin, että just se, että jos se jatkuvaa elämä on haastamista, niin se on aika helkkarin kuluttavaa, mutta jos siinä ei ole mitään haastetta eikä haastamista, niin se on myös helkkarin kuluttavaa, että se jumauttaa ja se syö sen koko elimistön sieltä, että on se sitten ihmissuhteessa, on se sitten fyysisessä tekemisessä, on se sitten minkä tahansa työvälineen työkalun käyttämisessä, niin se tasapaino, mikä
tukee sitä ihmistä itseään, niin varmasti se olisi hyvä jollain tasolla löytää. Ja sen takia fiilistelen myös sitä, että mitä tuossa vähän aiemmin jo puhuttiin, että jos koko ajan ne läheiset ihmisetkin haastaa sinne, niin on se helkkari myös raskasta. Että kyllä se välillä kaipaa sitä niin kuin tilaa, missä kaikki on seesteistä, jotta jaksaa sitä merta taas sitten kohdata. Mutta ihan sanoma. Niin se ihanteellinen haaste, jossa on ei liikaa eikä liian vähän haastetta, niin se tuottaa flow-tilaa. Juuri näin. Sitä tilaa kohti. Se on kyllä, se on hieno tila. No näin niin kuin viimeisenä kysymyksenä, mulla on pakko kysyä tämä, koska sä kysyit tämän silloin, kun mä olin sun vieraana, laitetaan tuonne vaikka show notesihin, eli mikä se on suomeksi, tuonne muistiinpanoihin tästä jaksosta, niin laitetaan se kyseinen jakso, niin sä kysyit multa tämän kysymyksen ja mä muistan repeilleeni silloin, kun sä kysyit tämän. Mulla on pakko kysyä sulta tämä. Mitä, Henry, sulle merkkaa se, että sulla on kyrpä? Tiesitkö, että tää tulee? Joo, kyllä. Kyllä mä mietin, kun mä hetken aikaa ruksutin, että minkähän kysymyksen sä esitit, mutta sitten kyllä toi oli ainoa semmoinen selkeä. Se on niinku, jotenkin niinku niin kyrvällinen kysymys, että se voi olettaa niinku tulevan esiin tässä. Ensimmäinen, jota mulle tulee mieleen, on, että se on voimanlähde. Se on niin kuin asia, joka liikuttaa paljon. Siihen liittyy tosi paljon semmoista jotenkin elämän dynaamisuutta. Se on yksi semmoinen juttu, joka... Se on itse asiassa yksi, niin kuin siihen liittyy. Ja mä puhun... Se ei ole pelkästään vaan niin kuin se kyrpä, vaan se on... Niin kuin, seksuaalisuus kokonaisuudessaan ja mun koko niin kuin oleminen kokonaisuudessaan, mutta kyrpä on aika semmoinen hyvä indikaattori sille, että mitä seksuaalisuudessa on milloinkin niin kuin meneillään. Ja se on myös jännä, että se on yksi arkisimpia semmoisia säännöllisesti niin kuin tajunnantilaa muuttavia juttuja omassa elämässä. Että se niin kuin miten, just niin kuin vaikka, no sen huomaa niin kuin vakaus parisuhteessakin, niin kuin, että miten se niin kuin säännöllisesti muuttaa sitä, että mihin niin kuin elementteihin todellisuudessa kiinnittää huomiota. Se on tosi hauskaa, sit kun sen kytkee niin kuin siihen, että mikä sen tarkoitus meidän jossain niin kuin evoluutiossa, lajihistoriassa on. Et totta kai sen on oltava valtava niin kuin kaiken muun jyräävä voima, jos niin kuin ajattelee, että sen... Että se, mitä se tekee, on, että se osallistuu elämän jatkamiseen. Ja musta tuntuu myös, että kun mä mietin mun omaa elämän historiaa, niin se on myös niin kun, osallistunut mun pään sekoittamiseen vuosien varrella. Se on niin kun, dominoinut niin kun silleen, just semmoisella omalla, sehän on aika semmoinen niin kun satunnainen toiminnaltaan, että se ei niinku kysele silleen, että onko tämä nyt sopiva hetki viedä huomiota tai muuttaa sitä, että mikä nyt koetaan olennaiseksi. Niin se on niinku tekottanut pakkaa vuosien varrella tosi paljon. Ja sitten se on jotenkin hienoa, että sitten kun on niinku löytänyt itsensä vakaasta parisuhteesta, jossa sille on niinku, voisiko sanoa niin kuin luontevia paikkoja, jotka on niin kuin vähemmän ristiriitaisia kuin silloin, kun ei ole vakaassa parisuhteessa, niin se myös antaa niin kuin omanlaistaan vakautta ja niin kuin siihen liittyvät. Tai niin kuin just, että jos mä puhun laajastikin seksuaalisuudesta, niin se on hienoa, miten niin kuin seksuaaliset jännitteet niin kuin ruokkii parisuhdetta. Ja niin kuin osa sitä on myös se, että aina niin kuin parisuhteen osapuolia ei haluta samalla hetkellä olla niin kuin, tai jotenkin tutkia niitä seksuaalisia jännitteitä. Ja sekin niin kuin luo niin kuin just sellaiset omanlaisensa niin kuin erilaiset näkökulmat siihen, että millaista on olla parisuhteessa. Ja näiden niin kuin haasteiden käsittely on myös sen ydintä, niin kuin, että ihmiselämä on myös niin kuin kompromisseja. Mutta tosi paljon se on niin kuin ilon
niin kuin yksi semmoinen ilon lähde ja elinvoimaisuuden lähde. Se on jotenkin jännä tunne, miten se liittyy siihen, että kun se siellä sattuu olemaan ja siihen on hyvä suhde, niin musta tuntuu siltä, että se niin kuin kyrpä osallistuu niin kuin siihen, mitä on olla hyvinvoivana Henry tässä maailmassa. Ja me puhuttiin siinä meidän, kun sä olit mun ihmisiä siis elämiä podcastissa vieraana, niin me puhuttiin niin kuin hieman siitä, että kun ollaan pohdittu sitä, että millaista on niin kuin vanheneminen ja miten se tulee muuttaa kyrvän toimintaa, niin kuin haluan tässä jotenkin toistaa tavallaan se, että musta on myös tosi kiehtova ajatus, että se niin kuin siihen liittyvä elinvoimaisuus, niin kuin ylipäänsä tähän olemiseen ja kokemukseen liittyvä elinvoimaisuus ei ole ikuista. Ja niin kuin, musta on kiehtovaa niin kuin ajatus, vaikka eihän mä tiedä, kuka tietää, vaikka meteoriitti iskeytyisi huomenna mun päähän ja mun taru olisi loppu siinä, mutta niin kuin ajatus siitä, että mä saisin olla mukana havainnoimassa sitä, miten sen niin kuin elinvoimaisuus aikanaan, jos mä tuun vanhaksi, niin hyvin mahdollisesti niin kuin laskee ja niin kuin hiipuu pois, ja miten se vaikuttaa. Mä niin kuin tässä vaiheessa jotenkin kuvittelisin, että mä tuun suhtautumaan siihen niin kuin uteliaisuudella ja surulla ja turhautumisella ja kiitollisuudella ja niin kuin laajalla kirjolla erilaisia juttuja, mutta niin kuin samalla tavalla kuin vanheneminen ja kuolema ylipäänsä ja luopuminen, niin ne tuntuu niin kuin, ne on niin kuin sellaisia merkityksen lähteitä myös elämässä. Ja joo, musta on, mä oon kiitollinen siitä, että mulla on kyrpä. Ja mä toivoisin, että sellainen kokemus olisi leviävä maailmassa niillä, joilla semmoinen on ja jotka sen kokee omakseen. Ja musta on myös hienoa, että maailmassa on pilluja. Ja mä toivoisin samansuuntaista sinnekin. Ja lisäksi mä toivoisin, niin kuin, että mahdollisimman monilla sellaisilla ihmisillä, joilla on vaikea, on mullakin vaikea. Ei se ole pelkästään helppo asia, mutta niin kuin mä koen kuitenkin monella tavalla, kun kuuntelee ihmisten tarinoita, mä koen päässeeni niin kuin suhteellisen helpolla. Niin mä toivoisin, että mahdollisimman moni sellainen ihminen, jolla on niin kuin sukuelimiinsä tosi vaikea suhde, niin että he löytäisi, mikä se polku sitten onkin, niin sellaisen polun ja kokonaisuudessaan niin kuin omaan kehonsa, niin kuin mitä se polku sitten pitääkin sisällään, minkälaisia askelia se vaatii, niin mä toivoisin, että mahdollisimman moni ihminen löytäisi semmoisen niin kuin polun semmoiseen paikkaan, missä niin kuin kaikkein eniten tuntuisi siltä, että mä oon siellä, missä mun kuuluukin olla, ja mä oon sellainen, kun mun kuuluukin olla. Minkälaisia rankkoja prosesseja ja muutoksia ja hyväksymisiä ja kaikkea se niin kuin vaatiikin. Koska kyllä se, että on riittävästi niin kuin sinut ja hyvissä itsensä kanssa, niin se on niin kuin asia, josta mä oon ihan pohjattoman kiitollinen. Ja mä oon kiitollinen siitä, että mulla on myös niitä haasteita. Ja siitä, että siitä, niistä haasteista sekä niistä huolimatta, niin, että niiden vuoksi, niin mä koen olevani niin kuin plussan puolella. Mahtavaa. Se oli hyvin tiivistetty, kyllä. Me voitaisiin ottaa tässä vaiheessa, teikäläinen vetää noita maratonpodcasteja, mutta tämä on meikäläiselle tässä vaiheessa tätä sarjaa pisin jakso. Et kiitos ajatuksista, ja jos sitten halutaan enemmän ja enemmän tutustua teikäläiseen, niin mistä olisi paras jatkaa sitä matkaa? Joo, toi ihmisiä siis eläimiä podcast on varmaan semmoinen, jos haluaa niin kuin syväsukellusta. Mulla ei ole mitään hajua, että minkä verran tämä kesti, mutta siellä on tunnin mittaisia jaksojakin. Mä tuun ehkä joskus tulevaisuudessa tekemään 5 minuutin tai 1 virkeen mittaisia jaksoja, mutta sitten siellä on myös niin kuin vajaa 6-tuntisia jaksoja jotenkin vieraiden kanssa. Se on hyvä lähestymistapa, se löytyy YouTubesta ihmisiä siis eläimiä, löytyy Facebookista, Instagramista,
Twitteristä. Mua löytyy näistä mainituista somepalveluista myös nimellä Erisgumma, Erisgumma G:llä, tai Vistbakka, tai mun nimellä Henry Vistbakka. Ja sitten mulla on myös tollainen Patreon-sivu, josta taisikin olla tuossa aluspuhetta, että jos haluaa syvempää sukellusta mun tekemisiin, niin mun kanavaan voi tilata ja tilata siinä samalla itselleen luovan työni hedelmiä ja ryhtyä joukkorahoittelemaan mun puuhia patreon.com/vistbakka. Ja toivottavasti tämän kesän aikana myös pitkästä aikaa mut voi löytää jostain Helsingin ihmiskeskittymistä kitaran kanssa, koska on vuosien varrella katusoittanut aika paljon ja toivon, että jos tämä koronatilanne sen sallii, niin pääsis ajoittain kanssa katusoittelemaan vähän lisää. Joo, täytyy sanoa, että sitä mä odotan kyllä. Mä en ole teikäläistä silleen kunnolla päässyt kitaran kanssa livenä näkemään, niin se olisi kyllä äärimmäisen mukavaa. Niin toivotaan, että tämä toteutuu. Se olisi äärimmäisen mukavaa kyllä. Mutta iso kiitos. Äärimmäisen hyvää ajattelua kyllä ja mukava kuunnella. Ja tämä on silleen itse kyllä fiiliksissään, että on ihmisiä tässä monessa, muutamassa lauseessa piti sillä jäädä vähän sille fiilistä, että mitähän se tarkoitti, mutta ehkä ne avautuu tämmöiselle pohjoisen barbaarille toisella kuuntelukerralla, mitä aion ottaa. Toi on hyvä signaali myös siitä, että yksinkertaistamiselle ja selkeyttämiselle on aina tilaa. Mutta kyllä, suurin osa ehdottomasti uppos, mutta pääpointti tässä ei ollut siis kyseenalaista sun sanomaan, vaan kiittää siitä, että äärimmäisen hyvä kyllä ja jotenkin ainakin itselle toimii tosi hyvin, niin kiitos sulle. Toivottavasti törmäillään tuolla kaduilla, kun sulla on kitara kädessä ja mulla hymy huulilla. Joo, kiitos Teemu myös. Teet ihan tosi hienoa työtä. Diggaan ja on saanut siitä paljon. Ja kiitos tästä keskustelusta. Ihan mahtavaa. Tää löytyy siis, ei me ruveta niitä, ne löytyy mistä löytyy ja ne laitetaan sitten jakoon. Mutta kiitos tässä vaiheessa. Jatketaan taas. Jos tykkäsit keskustelusta, niin pistä ihmeessä kommenttia. Vinkkaa vaikka kaverille. Mä uskon, että tässäkin on aika paljon pureskeltavaa aika monelle. Saa pistää jakoon. Se tekee aina hyvää. Seuraavan kertaan. Moi. Eläköön.